Tervepä taas teille vaan katsojille täältä Tervolasta. Kyllä kuulit aivan oikein. Meikäläinen on lähtenyt Tampereelta, jättänyt kaupungin tomut taakse ja lähtenyt tänne kauas pohjoiseen maahan. Meillä on täällä Mika. Terve. No niin, morjens. Ja kiitos todella paljon. Okei, mä kättelen vasemmalla, mutta ei se mitään. Kiitoksia todella paljon, että kutsuit mut tänne. Ja autotalli. Teillä on kyllä upeat miljöö kyllä täällä. Mä eilenkin jo ihastelin tätä. Sulla on autotalli, sulla on mönkiä ja on moottorikelkka. Vene. On vähän täynnä tämä. Eiks veneen pitäisi olla vesillä? Pitäis sen olla. Niin. Tässä on kasettia. Sä et oo käynyt näitä läpi. Ei, kyllä ne on kuule. Ne on niitä. Mistä pitäisi pikkuhiljaa päästä eroon? Pitäisi päästä. Oliko sulla semmoinen juttu, että kun sä sanoit, että päästä eroon, niin sä silti haluat katsella ne ensin? Kyllä mulla on semmoinen paha tapa, että kaikki pitää aina katsoa, mitä me hävitit. Joo. Mikä oli viimeinen, mitä sä hävitit, minkä sä katselit, muistatko? Mikähän se olisi viimeinen? Olisiko se ollut arvoton mies? Arvoton. Se Rutger Hauer. Niin, joo. Mitä en ole vielä postittanut, mutta pitää laittaa postiin. Joo. Eli hyvät katsojat, täällä on niinku tämmönen videokauppa sitten vähän niinku. Mikäs muuten? Katsotaas tästä ihan vaan niinku, tossa näkyy olevan Hollywood Home Video. Noin näyttää, noin. TV Enniskeritistä. Joo, noin taitaa. Angelina on sattumalta muuten just tuossa mun kellarivideossa oli myös kaikki angelinet. Vai hetki, mulla ei varmaan kaikkia. Mulla on 4 angelinia, mutta niitä on, onko niitä 5? On se jossakin tuolla laatikossa se 5. Joo, ei kyllä tässä voi, siinä on 5. On se 5. Joo. No ei, niin. On se ihan näkyy sen lopuksi. Joo, sitten tässä on, no tämähän on aika sekalaista tässä. Kyllä se on, tulee enemmänkin, ei niissä, niin kuin, osassa ne varmaan on kopiokasettia. Ja robotti, jolle sydäntää. Emme tosiaan näille mitään. Mulla näitä. Se on rehellisesti, niin en oikeastaan tiedä, mitä on se laatikossa. Maanjäristys uhkaa. Täällä on kaikkea. Ja justiin tää ei ole missään järjestyksessä. Tää on vähän tämmöistä sekalaista settiä, mutta niin kun, sillä lailla ne parhaat löytyy. Warner Home Video, tämä Battle of Britain. On taistelun. Joo. En ole muuten ikinä nähnyt. Oletko sä kattonut? Olen joskus aikaa sitten kattonut. Joo. Mutta en kyllä muista. Mutta siinä vieressä on hyvä leffa, Johnny English. Eikö ikinä? Johnny English. Se on hyvä. Ei, tämä ei sano kanssa mitään, että onko tämä joku. Se voisi tulla. Joo. Mutta voi olla, että ei ole aivan se muuta. Niin, voi olla, että siis toi varmaan joku tommonen tosi tapahtumiin perustuva musiikkidraama tai joku semmoinen. No, sitten. Nää on jotain. Onks nää tyhjiä kansia vai onko? No, ne onko jo tyhjiä, mutta siinä on Nike, tuo mitä sä äsken vein, niin siinä on esittelykasetti ykkönen, mutta se on peetti. Joo, Nikessä on sitten. Kyllä. Treffit Elmossa. Tää on. Tämmöistä peruskamaa on tässä. No, kaikenlaista. Video Express on semmoinen kyllä, niitä on sikana niitä kasetteja. Mä en oikein ole, ne ei ole kauhean, vaikka tää on niinku yhtäläinen tää kasetti, tää kylki. Videotreidi, niin. No. Jotenkin mä en vaan, se ei ole mun todellakaan niinku suosikkilevittäjä, vaikka niinku pitäisi ehkä olla, koska siellä on ihan hyviä filmejä. Ja se on niinku ihan kuitenkin niinku yhtenäinen toi kansityyppi, mutta en mä tiedä. Ei se kyllä se on niin puuduttavan näköinen. Niin jotenkin se on vaan niinku mäelle se. Että niinku USS Cobra. Mä kattelin muuten sen vähän aika sitten. Tai joku vuosi sitten. Ja mikä sen kattomin joskus? Ei se ole kyllä raponellut sen loppu. Joo, siis se oli niin kalkkuna filmi, että niinku huhu. Joo, kyllä halvalla tehty. Joo. Mutta joo, mennään tosta eteenpäin on tässä. Niin. Rauta. Mikäs tää on omaksi? Mikäs se on se, sanon se koti? Ikioma. Ikioma, joo. Sehän on tosi pieni levittäjä. Yksi ikioma, mitä mä oon etsinyt vaikka kuinka kauan, se Dinosaurusten paluu. Tiedätkö sä se? Tiedän. Se japanilainen leffa. Tiedän. Onko sulla sitä? Ei oo enää. Se muistaakseni se meni Eroselle. Okei. Okay. Joo. Siis se on just semmonen, mikä kyllä kiinnostais kovasti nähdä Dinosaurusten paluu. Mutta kyllähän se on. Klassikkofilmi on tää avaruusseikkailu-elokuva. Matka tuntemattomaan. Joo. No.
Mistä ne on tullut? Siis on sekalaisittain tullut eri puolilta. Kyllä siinä on kuule suurin osa on, muistaakseni kolme vuokraamosta, niin se tuli kuin 10 000 maailmaa. Joo. Et siinä oli ihan... Sanotaan, että ei ole sen jälkeen haluttanut isompia kasoja enää ostaa. Joo, kyllä mäkin sanoin, että kun mä noin ne juustolaatikot hommasin ja mestariperunalaatikot, niin saa olla aika hyvä tarjous, että niin kun lähtisin enää siihen hommaan, että tulisi niin kun useita, tiedätkö? En. Sen verran järki pitää olla jo päässä. Joo. Että näin meidän ei mahu. Niin, että aika pitkä mieli tuo vaimo on ollut, koska tosin sehän ei ole tämä vaimo tämä autotallikki. Niin, se, mä voin hyvin kuvitella, vaikka ei nyt vaimo ole kotona, mutta voi hyvin kuvitella, että se saattaa olla niin vähän semmoinen kynnyskysymys, että niin kuin, mikäs tämä homman nimi on. Mutta ui, siinä on Videodrome tuhon asia, kauhujen teatteri. Tässä on ihan arvonauhaa kyllä. Ja huutoja yössä, jokuhan tätä aina kyselee. Mäkin ajattelin, että hei, että niin kuin, mä haluaisin ton leffa. Ja sitten mä kävin läpi noita mun hyllyjä, että hei, mullahan on se. No niin, se. että niin kuin, ei sitä aina vaan tiedä. Tiedätkö, kun alkaa, tai no kyllä mä tiedän, sä tiedät. Mutta kun kasettia alkaa olemaan niin paljon, niin sitä vaan äkkiä unohtaa. Että... Niin se tekee. Joo. Kaikenlaista törkyästä on kerrottu. Kyllä. Vähän laiska myymä. Onko sulla mitään niinku leffoissa, niinku, onko sun joku suosikki genre, niinku, missä sä tykkäät? Vai tykkääkö sä niinku kaikella näköistä leffoista? Mehän eilen katsottiin yksi leffa, siis katsottiin, kerroppa vähän, tuhoojat. Mä ehkä pistän kuvan tähän. Niin, oli kyllä, täytyy sanoa, että oli petty. Oli kyllä tosi heikko, että niinku, siis takakansi ja nimi ja näyttelijät lupaa hyvää, mutta niin kuin, eihän se Ernst Borgnine, niin sehän oli ehkä 5 minuuttia. Lopussa oli vähän aikaa. Ja sitten niin kuin, ei se edes ollut mikään toiminta-elokuva. Että, niin kuin, enemmänkin aika semmoinen seesteinen. Vaahustava. Just näin. Ei niin kuin, koko ajan saa odottaa, että jotakin tapahtuu oikeasti. Niin tapahtunut. Ei se niin kuin ikinä alka. Takaa elokuva. Joo, ei. Kukaan huipentuu 5 minuutin loppu. Joo, ei jatkoon tämä. Saari. Mutta harvinaista. Joo, siis niin kun, nythän puhutaan Video Express punakantisesta, että siinä on kyllä niin kun, siinä on arvoa. Ei löydä mistä, ei vaan löydä mistä. Joo, mutta kyllä olemme tästä saanut monta tuhatta lähteä, ei tässä nyt enää. Varmaan 3-4 000 varmaan lähtenyt. Okei, okay, joo. Siinä on mennytkin varmaan vähän aikaa. Onhan siinä tietenkin jokunen vuosi mennyt. Onko suojelija, onko se lähdössä vai? Ei tässä ole mitään, mutta näin olen kerännyt katsoa koteilla, tyhjiä koteilla. Joo. Se on pelkkä koteilla. Siinä on kopiokasettelussa. No, ootko katsonut Jackie Chan, suojeli? Oh, mä en tiedä, niin moneen kertaan. Ja no, James Clickenhausen filmi. Kyllähän Jackie Chanit pitää olla. Kyllä. Tässä on kova leffa. Ootko nähnyt? Voodoo-vuoren salaisuus. Tää on niin... Tämä on niin hauska leffa kyllä. Että... On tullut nähtyä silloin leikkoja kiviin. Joo. Numero 1. Tis Ambrose. Seks. Joo. Tässä on niin paljon, tiedätkö, kaikkea, että niin kuin on vaikea niin kuin pureutua. Tiedätkö, niin kuin melkein pitäisi niin kuin yksi hylly kerrallaan tehdä yksi jakso, mutta mä veikkaan, että... Näitä. Sekaista seurakuntaa, että... Meidän aika ei riitä siihen. Mä oon siis 2 yötä. Mä oon 1 yön nyt ollut tässä teillä kylässä. Ja huomenna mä lähden, että niin jos tämmöistä videosarjaa alkaisi tekemään, niin mä veikkaan, että aikaa ei riittäisi. Eikä kyllä varmaan edes kärsivällisyys. Joo. Mutta mä nyt kuvaan tälläin, niin kai siitä katsoja saa jotain irti. Alfredon naishuolet. Tämä oli mulle yllättäen. Mähän on siis skannannut täällä Mikalla näitä kansia. Tämähän on 2 eri kansilla. On. Joo, niin on. Mutta siis mä en sitä toisia kansia ole ikinä nähnyt kyllä. Että niin kun, en kyllä tiedä leffasta yhtään mitään. No joo, et se kyllä mitään menettä. Joo, mä uskon. Mutta hei, tää, oot sä tän kattonut? On, se on hyvä. Sitä on niin kun, ihan sikahyvä. Joo, siis, se on kyllä hyvä. Siis mä tykkään niin kun 70-luvun näistä tämmöisistä... No okei, en mä oikein tiedä, minkälainen elokuva tää on. Joku sellainen draama.
Mutta siis tämmöinen yhteiskunnallinen elokuva. Siis niin kuin, tämä on niin kuin erittäin... Mä oon varmaan aikaisemminkin jossain videossa kehunut tätä, mutta ehdottomasti löytyy Future-filmin DVD, että ei ole peruste jättää se katsomatta, kun sitä ei löydy, koska mä luulen, että sitä löytyy kyllä niin kuin aika hyvin. Joo, siis on se. Ai, Väkivallan vihollinen 3. Kopio kannat, tyhjä kotelo. Joo, se on tyhjä kotelo. Joo. Siellä on varmaan kaiken näköistä, mutta ei... Ei tässä nyt varmaan tarvi alkaa penkoma. 2010 avaruusseikkailu. Ei ole niin hyvä kuin ensimmäinen, mutta kyllä ihan katsottava science fiction filmi. Kun sä niin kun otat käsittelyyn, niin onko sulla joku peruste, miten sä valittet sen? Ei. Vai sä vaan tuut tästä ja niin, nappaa? Se aika paljon myyn tavallaan sillä, että joku kyselee. Niin. Onpa hieno kanssa, Paluu Eden. Niin, se joku sarja. Koko sarja löytyy, jos jotakin kiinnostaa. En ole kuullutkaan tuommoista. Se on Paluu Eden. En ole kuullut. Siis sarjasta et ole. En ole kuullut. Pitäisikö minulla olla kuullut? Pitää sitten. No mikä se oikein nimi? Tai siis englanninkielinen nimi? Ei tämä sano mulle mitään. Oi, että se on hyvä. Onko se hyvä? Se on lapsuosta ennen kuin TV:stä tuli, niin se on jäänyt hyvin mieleen. Tämä on, niin kuin, tämä on mennyt multa kokonaan ohi kyllä. Kyllä, se on hyvä sarja. Näkyy olevan, onko tässä kaikki Star Trek, uusi sukupolvi? Kyllä ne vissiin kaikki nämä on nämä, mitä on julkaistu siinä noita sarjoista. Joo. Elokuvathan on sitten erikseen. Niin. Veriloma Hämähäkki järvellä, nyt kuulostaa hyvältä. Joo. Varmaan onkin. Ai että, vähän huonossa kunnossa kannet. Vaan se kotelo, missä tämä on rapistunut. Mä veikkaan, että se on mennyttä kalva toi. Tämä on kyllä semmoinen penkojan paratiisi, että täällä kyllä menisi varmasti tunti jos toinenkin, kun oikein kunnolla lähtee niin penkoon. No, tässä on useampi käynyt penkomassa ja kyllä niin. Aika hitisiä on ollut. Joo. Sehän on tuo torni, jonka veli käynyt monta kertaa, koskellekin käynyt täällä. Kaivollissa näitä monta kertaa. Jos joku haluaisi tulla penkomaan, niin olisiko siis... Saa ilman muuta tulla. Joo. Eli... Mulle se on paljon helpompaa, kun joku käykin penkomassa ja minun tarvitsee penkomaan. Niin. Joo. Kun ei mitulta löyä yleensä mitään. Siis nämä on ihan tuossa... Ai että, tässä on kyllä heti hyvää kamaa. Muutaman dollarin tehde. Tähän Emmanuel. Täältä löytyy. Varastokappaleita. Huhhuh. Timantit on ikuun. Emmanuel oli varastokappale. Joo. 007. Kuoleman katse. Tämä näyttää tosi hyvältä. Hyväkuntoisilta. Paitsi Aquan kasetti. Paitsi niin. No. Mikäs tää tämmönen? Saimaa ilmiö. Kapteeni Apassi. Niin, se on kepeen julkaisu. Ui vitsi, zombien verikosta. No niin. Se on raju pätkä. Kyllä se on sitä, se kyllä on. Nyt laitin te varehausen. Harmi, kun sä et saanut niitä hyllyjä, koska siellä noissa varmaan sun näissä laatikoissa on varmaan ne, eikö nämä oli ne, mitä oli käsitelty? On, ne on juuri niitä. Että siellä on varmaan ne, niin kuin ne parhaimmat. Voidaan me tuosta muutama aukasta. No jos voidaan, niin se olisi oikein mukavaa. Katsotaanpa vaan sitten, mitä täällä on. Katsotaan, nyt vähän jännittää jo. Jännitys tiivistä. Oi, Thunder heti. Siinä näyttää olevan heti kovaa tavaraa, kuulkaas. Katsotaanpa sitä tältä näin. Otappa siitä mä kuvaan. Koska siinä on Valdes Horses. Joo, eli Bronsoni. Onko toi suomenkielinen teksti? Mä en ikinä näy tämmöisillä kansilla kyllä. Marjan video. Sitten on tuollainen. Ja siinä näkyy olevan VTC ihan alkuperäisessä. Siis näissä on kaikissa alkuperäiset oikeat koteloja. Ja siis sä oot tarkastanut kunnonkin näistä. On, kaikki on testattu ja putsattu ja vaihdettu oikeisiin koteloisiin. Siinä on Dr. Minkse. Noihan on vähän haastavia noi Norja-kasetit. Olettaisin näin, että siinäkin on Norjakas. Siinäkin on Valdes Horsas. Joo, ja tosiaan minä en tiedä näistä yhtäkään, mitä täällä on. Oi, Halloween-naamioiden yö. Ei ole kuule mitään hajua, että nyt se selviää itsellekin, että mitä täällä on. Joo, ja sitten tästä tulee, kato tää videotallenne, niin sä näet sen sitten. Kato, toivottavasti. Voit tälle tarkastaa YouTubesta sen. Mitä täällä on? Olikohan toi Vere-nimi, että tuolla sinikantisen, olikohan mulla sitä, en tiedä. Siis vai vihreä? Niin vihreä kantisena. Terror. Kato, kellon sankarit, jees, sehän olikin täällä. Joo, no niin, sitähän tuossa puhuttiin. Niin, ei kato, kun mulla on tuolla sisällä se toinen hopea kantisena, niin oli se täällä. Mulla taitaa olla kans toi, vai oliko mulla se hopea kantisena, toi kellon sankarit?
Kumpi on harvinaisempi? Kyllä se hopea tietenkin on. No sit mulla on varmaan toi valkoinen. Voi kato, mä en tiedä tosiaan itsekään, että mitä täällä on. Viidakon julma salaisuus. Ai ai, että on hyvä. Mä noin jo kaks luokin. Noin huono kotelo, huono kun tuli kotelo siinä. Nyt tuleva reikä tossa. Kato, kuuma ajojahti kahdella eri kannella. Kahdella eri kannella, ai jaa. En tiennyt, että siitä on kaksi eri variaatioa. Mä oon jo kaksi luokia. Ai joi. Sulla on, onko tota julkaistu, tuo on toi sinisellä etiketillä, onko sillä... Onko julkaistu sillä toisella etiketillä? En osaa kyllä sanoa. Osa leikkaa, että ei ole. No. Kyllä mä sanoin, että tässä on satanen jos toinenkin kiinni tässä laatikossa nyt jo. Katsotaan vaan, mitä täältä löytyy. Mm. Siinähän se on se muuten. Hotellivideo Esseltä. Tuo on väärässä kotelossa. Kyllä tuo. Voi, mites me tuolla olemme tehneet? Oi juma, oi juma. Spede video ja Pink Pantherin kostoja. Hyvä oikeastaan, kun mun on noin. Ja siis tämähän on vielä taas niin kuin jälleen kerran Esselten hotel-video. Mm-hmm. Että niin kuin, nämä on semmosia kasetteja, mikä tavallisille kuolevaisille on kyllä niin kuin täysin saavuttamattomissa kyllä. No, pistä maan. Niin, pistä niin tuota. Mä voisin skannata toi. Tämä. Joo. Eli siis katsojille tiedät, että mä oon siis skannannut ja kaapannut täällä tota, samalla leffoja, kun mä oon ollut tässä. Ja ne tulee sitten Videospace katsottavaksi. Siis nämä oli kaikki varastokappaleet, oli nämä. Joo. Ja jos joku ei siellä kotikatsomassa tiedä, mitä tarkoittaa varastokappale, niin mitä se tarkoittaa? Se on jossakin hyllyssä maannut vuosikausi, että sitä ei ole vuokrattu. Se niin. Vuokrattu koskaan. Joo, eli käyttämätön. Käyttämätön. Mm. Mä saisin nämä kaikki tuonne, että saisin katsottua, että mitä täällä on. Että pysy sitehti vähän kärryillä. Se on. Tää on just tää harrastuksen varjopuoli. On niin sikan. Oi vitsi, kauhun kilometrikki. Fantasme torso. Oi samperi. Onko tää kahdella eri kansilla? No siis kato, kun toisessa on tota... Tuossa ei voi mitään, mutta täällä on katsottu suomenkielinen teksti tuolla takaa. Joo. Siinä on kova, kova kela. Täällä on vaikka mitä. Kalifornia. Onko nämä kaikki VHS? On. Joo. Kaikki on VHS. Kuoleman lintu. Täällä nämä on juuri niitä, mitä minä tota, no, alkupäässä. Mitä minä en pannu. Himomurha. Oi, 100 minuutin terrori. Nämä ei ole kyllä alkuperäisessä kotelossa nämä. Voin sanoa kyllä rehellisesti. Mm. Ei ole. Ja painajaisesta tulee tosi malauke. Malaude täällä on. Onkin oikeastaan hyvä, että käsitti auki. No niin, saa vähän ilmaa. Ei kovita. Tämä on samalla nyt tämä. Pannaanko me näitä ollut hakenutkin, että niihin helvettiin. Mutta minä muistan ulkata mun tämän testa. Tää nostaa nämä tuonne yli. No niin, on tästä jotain hyötyä. Oli joo, kyllä tästä ihan jotain, kun sanon mä tästä puhuksi. Rollerblade. Rollerball siis, anteeksi. No, Esselte Hotel Video. Hotel Movie. Tämmöstä nysyvämistä, tähän se on. Joo, niinhän se vähän on. Joo. Joo, tuokin mun varastokappale. No niin. Mistä sä tiedät sen varastokappaleen? No kyllä sen näkee, että kyllä ne on käyttämättömiä niin kasetteja. Niin, eli joo, et siis... Jos sä katsot noita, niin sillä paljon armoja näy. Joo, ihan pakasta vedetty niin kyllä. No. Ei niitä ole paljon käytetty. Joo, tämä oli niin sanottu hyötyhomma. Joo, hyvä. Niin sanottu hyötyhomma oli tämä. Kyllä. Kuvain sais nää mahtumaan tänne takaisin. Jaha, täällä oli tämäkin. Mikäs se on? Kato, kun oli tuolla se, mä oon ihmetellytkin, että missä mulla on se toinen kappale, mutta se löytyi täältä. Mm. Tuolla oli tuossa varastokappale sitten. Hyllyvillään. Niin tuolla, jos huomasit, että se hyllyssä oli. En huomannut. No se oli siellä hyllyssä, että...
Ja tämmöstä täällä on kaikenlaista. Mulla on kans toi mustankotkan metsästys, mutta se oli kyllä, noi on aina noi Nordicin N-kannet, niin nehän on kans sitä Norjan nauhaa. Tää riippuu aina suurista. Niin, mutta siis monesti siis se on aika yleistä, että ne on huonossa kunnossa. Joo, ne kyllä kieltämättä. Halloween. Mutta tämmöstä. Joo. Kaikenlaista. Tämä oli sen verta. Niin kuin minä sanoin silloin, että minä silloin alussa, kun minä näitä ensimmäiset laatikkoja putsasin, niin minä putsasin ne vedellä. Elikkä sillähän ei irtoa paska sinne. Eli sanopas vielä, millä sä niitä putsaa? Alkoma home. Joo, eli viru valkeeta. Vai mitä sä, mikä on sun? No tuossa on mitä viimeisin virussa kävi. Joo. Eli siis huom, tää on siis tosiaan puhdistusainetta eikä mitään. Se on ihan puhdistusainetta. Eikä mikään juoppolallien juoma. Katsotaan, mitä täältä lähtee. Oi, oi, oi! Oi, oi! Siinä on heti Torte Conqueror. Ilmojen haukat. Yksinäinen ratsastaja Select Video. Onks tää lukki lukee? On. Ei kun, ei tää joku. Saattaa olla, että se ei tässä ole. Varmasti ollut siinä eka. Oi ja Svenska Waltersia. Komisaario Belli. Perkele. Tuossa se muuten oli. Oi, oi, oi! No niin. Oi, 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 supersäkki. Oi vitsi. Oliko, tällä, oliko tästä eri kansivariaatio? Oli siellä, oli niin. Se toinen niin. Ruskea kansi olemassa. Ai että, kun on upia kasetti. Oli se sittenkin täällä. Joo, no niin, mahtavaa. Joo. Onko alkuperäinen kotelo? On. Joo. Alkuperäinen kotelo. Ei vitsi, mä ottaisin tästä skannin kyllä. Oi, oi, avaruuden pirut. Siinä on kyllä niinku todella pirullinen kasetti. Adventures of... Tästä voin sanoa, että näissä on tämmönen kotelo ollut näissä Harleissa. Ja tiedän varmaksi sen, koska mulla on kaksi näitä varastokappaleita. Okei. Okay. Eli semmosena ne on lähetetty niin, tehtaalta. Niin, tuommoiset ruksikotelot. Joo. Okei. Okay. Ettäs tiedätte katsojat. Niin. Koska noitahan liikkuu niin paljon, että siis älkää ostako, jos näette väärällä kotelolla. Joo, ei kannata. Ei kannata. Ei kannata uhrata. Jos parilla eurolla löytää, niin heittäkää pois. Joo, kyllä. Tämä oli vitsi. Joo, mutta sen voi sanoa niin kuin varmaksi, kun kaksi. Se Monster from Outer Space Invasion of Astro. Monsteri, ne on varastokappale. Joo. Ja huudosta ostin joskus. Niin. Ei varmaan 10 vuotta. Ainoa huutaja, vajaa 20 € kappale. Sä olit kyllä oikeassa paikassa, oikeaan aikaan kyllä, voisi sanoa. Näissä on kahdella eri kotelolla levitetty näitä. Okei, no mulla on mun mielestä just tää. Niin, se on sinisellä ja se musta on ihan samanlainen, mutta siinä lukee samalla lailla. Joo. Mutta musta tämä sininen on tyylikkäämpi. Joo, joo. Ja siis se kotelo on sininen. Niin. Joo. No. Oli muuten kallis kasetti. Mitähän mä tosta maksain? Niin, 100 vissiin. Joo. Ja näissähän on alunperin ollut tämmönen sininen etiketissä. Sininen etiketti. Se on näköjään kättisäkki. Mä en oo ikinä nähnyt tuota VHS. No siinä kyllä sininen etiketti. Hyvä, joo. Ja näissä teknoissa on tämmöset. Niin tätä sä tarvitset. Näytäpä sieltä sisältä. Onko siinä... mä en kyllä tiedä, onko mulla tämmösiä kanssa. Nämähän on aika paksuja. Niin joo, mutta joo. Vaikka sellaista hepposta muovia. Niin... joo. En ole kyllä varma, onko just tuommoista, mutta nyt mä tiedän mitä etsiä sitten. Tuollaiset kolot missä. Kotosalle. Kolot on, että... no näitä mä oon kans kerännyt, missä on Niken joo. Tarrat näissä, niin näitä on kans tullut kerättyä. Joo. Mä ajattelin ihmettä. Jos tuota niin. Ihmisiltä löytyy, niin, niin. Voi. Mä silloin ihmettelin, että mitä sä niinku tarkoitat siis Nikkestarista. Mä olen katsoin, että jaa, että siis hetkinen, että onko tää niinku niin tärkeä tää tarra, että niinku, et siis niinku, mutta näköjään, että jos sulla niitä muutakin on, niin siis onhan toi nyt siis paljon harvinaisempi kuin perusversio varmasti. Joo, mutta siis tää on kaikki, mistä löytyy Nikkeä, niin voi tarjota mulle. Joo, että sä tiedät. Niin, mutta jos huomasit, että siinä oli siinä toisessa himomurhaessa oli Niken. En huomannut. No siinä oli Niken tarra. Joo. Mennään sinne vähän syvemmälle vielä. Kun kerta tässä ollaan, niin sit varmaan voisi pistää ensimmäisen poikki. Oi, oi, Kalikula. Oi, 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 Kalikula. Koko illan elokuva 145 minuuttia. Ja siellä on toinenkin.
Kamerakin menee sekaisin nyt. Se ei pysty käsittelemään, kuinka hienoa tää on. Tää on kahdella eri kansilla. Se on vaan tarrattu. Tarra vain päin. Joo. Se on... En tiedä mikä pakko meillä mulla on noin. Siinä on VTC. No niin, siinä on toinenkin VTC musta. Ja... No niin, nyt on asia. Se on VHS vaikka peittanut. Okei. Okay. Noi on kyllä niinku siis... Se on Emmanuel 2 vedä aseesi saa. Mutta noi on noi VTC mustakantiset, ne on kyllä kiven alla. Joo. Ei nykyään ainakaan löydä kyllä kauhean usein. Katsotaan mitä siinä muuta. Lämmäri. Sinähän kuulkaa kaikkea herkkua kyllä on. Löytyy ihan joka lähtöön, että Emmanuel 2. Grace julma maa. Ohjelmoidut lihakset näkyy olevan siellä ihan alhaa. Ja sen verran vielä, että nämä niin. Mitä me putsaan, niin on myös laatunauhoilla, paitsi nämä, koska ei näistä... Niistä ei ole vaan. Niin, minä olen aika vakuuttunut, että kun näitä, mitä ei löydy sitä Niken sarjasta, niin ei löydy muuta kuin Harleyn versio. Joo, joo. Koska niitä ei ole muita tullut vastaan. Se on kyllä tosi sääli, että ne on säästänyt väärässä paikassa niin sanotusti kyllä tuossa kohtaa, koska en mä tiedä miksi, siis tämä on jotenkin niin... Kämänen tämä kansimalli, mutta toisaalta aika siisti mun mielestä, siis tämä kansipohja. No, se joo. Että niinku... Hyvin semmoinen pelkistetty. Niin, siis tosi se... Siis tämmöinen niinku, miksi sanotaan... No, en mä muista sitä sanaa. Mutta tämmöisiä... On hieno. Tämmöistä... On upeeta. On erittäin, erittäin upeeta. Ja siis huom, tässä on vaikka kuinka monta laatikkoa, että tiedän mitä sieltä löytyy, mutta ehkä mun tarvii ottaa uusi reissu tänne sitten, kun sä saat hyllyt sitten. Joo. Sitten varmaan. Saadaan hyllyt, että ne on, niin. Ne on vielä. Mutta siis kyllä me tämän vuoden puolella ne meinaan saa, että sen verran. Joo. Kun saa sen vain, mutta nyt täytyy vaihtaa tuota niin... toimittaja. Mä olen tuota paikallista puuseppaa aina käyttänyt. Ensimmäinen kerran mulla nyt on ongelmia. Niin. Se on ihan hyvä tukea paikallista yrittäjyyttä. Niin, se on joo. Nämä on myös nämä home-videot. Tai se erittäin lyhyt on jostain syystä. Se on sillä Norjan kasetilla. Se on ollut huonossa kunnossa kyllä. Prisoners. Mikäs tää on? No se on se sama, minkä se eilen rippasi. Ah joo. Joo joo. Okei. Okay. Mutta mä voin tuota... Tuommoisella kannalla. No. Siinä se on. Vauhtihurjat. Mutta tuossa on se, noissa ne joskus on TV. Niin nää samanlaisessa. Scan-video, joo. Okei, ei tullut vastaan. Senkin ostin Terolla tuossa vähän aikaa. Eikä ollut halpa kasetti ja se oli beta. Niin joo, tuo. Toi varmaan VHS on. On se. Kyllä nämä on kaikki VHS:iä, mitä täällä on. Tässä on Mikan videohuone ja mä sain kunnian nukkua täällä viime yön. Siinä on mun kasetti, tai kasetti ei kun sänky, mutta niin kuin, sain nukkua täällä kasettien seassa, mikä oli kyllä niin kuin suuremmoinen kunnia, koska täällä on hyvää matskua. Onko nämä jossain järjestyksessä? Ei. Ei tällä hetkellä ei. Ei ole kyllä missään järjestyksessä. Joo. Eli sulla on tässä DVD:tä, pari hyllyä, sulla on laatikoita avaamatta. Tämä muuten eilen skannasi. Ui, tätä. Tää on hieno löytö. Tätä ei todellakaan löydy meikäläisen meikamandoliinilta. Nämä on DVD. Tässä oli on VHS. Kyllä. Ja no käydään vähän tarkemmin näitä hyllyjä. Mä otan ensin vaan tämmöisen yleiskuvan siitä. Siellä on sulla jotain tämmöisiä DVD-spessu-bokseja. No on kaikenlaista romua siinä. Mikä onko toi Terminator? Onko toi mikä Terminator? Kakkonen. Hieno. Onpa hieno kyllä toi. Ja se oikein muoveissa. Että siitä tulee tulevaisuuden kyllä niinku todella halu... Sitten sanoo kaikki muoveissa. Niin. Ne laatikot. Mitä joo, ja Stallonen Rambo käsikranaattiboksi. Onnes mulla on tää selfie-tikku, niin näkee noin ylös, koska... Ei täytyy sanoa, minä edes muista mitä tuolla on. Siellä on jotain tommosia. Men in Black. Mä en näe mikä tuo perällä on. En minäkään, en tiedä yhtä, että mitä siellä on. No. Silloin kun tuon kannettu tuohon on nostettu ylös ja sen jälkeen niihin ei ole koskettu. Joo, no niin. Mutta hyvä, että tulee sitten. Sä voit tuota videota sitten katsoa, että mitä siinä on. Mutta se mikä meitä eniten kiinnostaa eivät ole DVD-spesiaaliboksit, vaan meitä kiinnostaa VHS. Ja sitten sieltä heti löytyi tämmönen köykänen löytö. Sam Peckinpah, Major Dundee. Ja ihan aito R-video,
pakkaus ja R-video snapperi kotelot, että niin kuin, ei huono niin kuin ensimmäinen löytö. Niin tää oli se, mitä mä sanon, tämähän yön siivet, sehän on kans leikkaamaton tän R-video julkaisuna. Ja sit sä sanot, että Piraja kakkonen, ehkä, tai pitäis olla. Sitä sulla ei ollut. Ei ole. Piraja kakkosta, joo. Mutta siis kuten näette, niin tässä on aika monta niin R-video ihan originaali kansilla. Ja jos nyt palataan kohta tohon, niin täällähän oli vielä pirusti lisää punakantista R-video. Joo. Siinä on vaikka mitä, syvyyden saalistajaa, juurettomia. No Kvaijoen silta, eikö tääkin ole aika yleinen? On? Joo. Parhaat vuotemme. Odessan miehet, tää on hyvä leffa, epäilemättä en ole nähnyt. Karhusaari, Navaronen tykit. Ja tää me tosiaan, tästähän me mainittiin viime videossa, mutta tää me katsottiin eilen tossa, kun olin nyötä täällä. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei mikään ehkä niinku maailman paras leffa kyllä ollut, mutta... Aika kaukana siitä. Joo, eli niinku tästä voisi saada tosi kuvan, hyvän kuvan, että tässä lukee, että amerikkalainen tarina on yhtä kauhea kuin painajaisuni. Kuoleva ihmissukupolvi yrittää epätoivisesti pysyä hengissä. Vain väkivaltaisimmat ja julmimmat tulevat selviytymään, kysymysmerkki. Vai onko mitään tietä takaisin sivistyksen parin? On vuosi 1999. Viimeinen suuri sota on juuri raivonut. Ei siinä kyllä mun mielestä mitään sodasta puhuttu. Siinä puhuttiin katastrofeista, useimmista katastrofeista, mutta anyway. Eipä nyt siihen keskitytä enempää. Ei nyt ole ehkä välttämättä, siis se on harvinainen kasetti, mutta ei ehkä välttämättä sen arvona, että sitä maksaisi useamman kympin. Mutta ui, tässä on kyllä niinku upea, komea, ihana kasetti kyllä. Ja tosiaan R-videon snapper-keissillä on varustettu tämä. Ja kyseessähän on siis Hammeri tuotanto, Muumiohaudan kirous, Curse of the Mummy's Tomb. Tää löytyy muuten suomalaisena DVD:nä. Onko sulla DVD? Joo, se on. Sekään ei ole mitenkään kauhean yleinen, että tosiaan. Ja Humanoidi, se on pirun kova leffa kyllä. Barbara Bach ja sitten Richard Kiel, eli toi Rautahammas on tässä. Ja tää on aivan uskomattava hauska skifi-kalkkuna kyllä toi leffa, että se kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja jos jatketaan vielä nopeasti tässä R-videon punakantisessa, niin Simbad Tiikerin silmä. Tää puuttuu kyllä toi punaisena, että sehän löytyy sitten yleisempänä kasettina niillä kamerakansilla. Joo. Ja Papillon tää saattaa olla. Tää on varmasti niinku yleisin näistä. Varmaan harvinaisin, joo. Että jos teillä on Papillon, tai siis jos teillä on vaikka Muumiohaudan kirous, niin se voi vaihtaa ihan helposti Papilloniin, niin koska niin kuin, se on se, mitä kaikki haluaa etsiä, kyllä. Ei taho löytyä mistään tätä muu Papillonia. Niin, ei vai. Mutta joo, hei, jatketaan tässä, missä me oltiin. Eli siellä on takana jotain, siellä on sekalaista Scarface, onko K-18? Totta kai. Mullakin löytyy se K-18-versio. Ei sitäkään kauhean helposti löydä enää kyllä. No ei sitä ihan. Siellä näkyy olevan Mario Bavan paholaisen kourissa. Eli tästähän mä skannasin just sen Euroopan vision kannen, mistä ei oikein ole selkoa, että ei sitä välttämättä ole julkaistu oikeasti ollenkaan ikinä. Siellä on Breeders ja sitten... Joo, Breeders. Onko se Neomaniaks sitten siinä keskellä? Onko se Neomaniaks? Ui. Neomaniaks. On siellä Neomaniaks. Ei, mä yllätys siis, voi ei. Mutta... Tämähän on kyllä kuvattu siellä Kavilla, oli Neonmaniaks. Ja se on kyllä harmi, siis mulla oli Breeders joskus. Ja se oli taas näitä, että niin kun, tiedätkö, mulla on tää hyllyssä. Ja tää on leikattu, en mä jaksa tämmöistä hyllyssä pitää. Niin kun sehän on leikattu ja sit mä vein sen pois. Niin kun, se on taas semmonen, ja siis toi on semmonen kasetti, mitä ei vaan enää niin kun, tuu yhtään vasta. Varmaan syynä se, että kun se on niin. Onko nää... Muistatko sä, että oliko nämä hyvässä kunnossa? Siis no, on se ihan ok kunnossa vaikka kakson nauhalla, mutta kyllä se useamman pyörityskerässä on kyllä kestänyt. Just joo. Niistä ei ikinä oikein tiedä. No, mutta sitten tässä on Nikke Sound Cityä ja Harley Video tarroilla osa. Että siinähän on ja takana on siellä jotain. Malenka, toikin mulla joskus oli. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on niin huono filmi, että en mä jaksa tätä enää ikinä katsoa. Eihän se ole sitä laahustamista. Joo, siis se on todella tylsä elokuva, mutta kuitenkin olen niin monta yötä itkenyt itseäni uneen, koska menin tyhmästi tekemään. Joo, siinä on kaikkea. Kauhujen yö, kaksi kappaletta.
Blade Runner. Oi, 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 oi. Siellä on niin kovaa tavaraa kyllä löytyy sieltä perältäkin. Kolme teräsmiestä. Sehän on erittäin huono elokuva. Ja tää, mikä tämä on? Hove Vision. Niin. Siis tämä on tosi marginaalinen julkaisija. Tämä se kyllä on. Että, ei niillä ole vissiin kuin joku ehkä kolme tai neljä kasetti. Viisikö niitä? Tai jotakin sitä loppuu. Tämä on sika hyvä leffa. Ootko kattonut? Joskus vuosia sitten. Mulla löytyy nimittäin Coderet DVD ja siis löytyy myös VHS, mutta niin kuin, siis niin kuin tosi toimiva pienen budjetin kauhuleffa, että sieltä katsomasta, jos ette ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja siellä se kurkistaa Albatrossin vangitkin, siellähän se on. Ja mafian ajojahti. Tähän vissiin on Charles Bronsonin ensimmäisiä leffoja. Vincent Price, tää on oikeastaan ihan hyvä leffa. Mikäs on mafian ajojahti? Joku sanoo tuo ajojahti. Joo, tää, niin ajojahti. Niin, Nikkenä, se oli jossakin sun. Joo, toi mulla löytyy hyllystä. Nähän nyt ei oo varmaan missään järjestyksessä. Ei, ole. Et, joo. Sitten tietysti Sateenkaarta. Siellä varmaan moni nytten kusee hunajaa, koska niin kuin, näähän on hienoja kyllä ja erittäin haluttuja Pukkihotellissa. Susi Larsen. Nää taitaa muuten kaikki löytyä multakin hyllystä kyllä. Yöporttieri. On löytyy hyllystä kyllä. Mitä sanoisit, että miksi Sateenkaari on niin haluttu keräilijöiden kesken? No ehkä se kun pari innostuu keräämään, niin sitä innostuu sitä moni muu. Niin. Ehkä se on se joukkohysteria. Niin, se on jotenkin semmoinen tämmöinen Mandela-efekti tulee. Mm. Mutta sitten... Oi, siinä se on. Ihan on kuule alkuperäinen hieno CBS Foxin vuokrakasetti. Ja se on huudosta huuettu joskus 10 vuotta aikaa, 15 vuotta aikaa. Ja silloin kun niitä oli jatkuvasti tarjolla ja hinta niin. Oli niin. Ehkä maksimissaan 10 euroa. Siinä on, niin kuin sanottu viime jaksossa, niin siinä on mies ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Siis kelakkaa 10 euroa on maksettu. Ja totahan ei ole näkynyt varmaan vuosikausiin. Ei, niin, mutta Ruotsissahan se meni vasta 4600 ruutua. Eli on toi, mikä sen palstan nimi on Facebookissa? Onko se Svenska? Niin, mutta Traderas oli myyty. Traderas, niin. Mutta sieltä mä näin sen, että eli 4500 kruunua, eli se on se 450. Joo, 450 euroa. Että niin kuin miettikää siitä, että siis epäilemättä varmaan, jos nimenomaan jos löytyy oikeat huutajat ja oikeat ostajat, niin varmaan johonkin semmoiseen toi kasetti voisi mennä kyllä. Ja mä veikkaan, että se puuttuu aika monelta kyllä. Mutta nuo kaikki kolme osaa ostin samaan aikaan huutonetistä, ja ne oli aika, sanotaan, että aika edullisen hintaan, ne tuli jo tätä nykypäivän hintaa. Joo, ei, et sä saa nykyään, niin kun, et sä sais kyllä muutamalla kympillä, et missä, ellet, siis ellet sä löydä niin jotain niin kun, myyjää, joka ei tiedä tätä asiaa. Niin. Mutta ne oli, eihän siinä ole kellekään kelvannut. Niin, Huumereitti, Ben Gazzara, Kalkkunan metsässä, tää on klassikko. Kylmäpäinen kyttä, tää on ollut vuosikausia mulla hyllyssä, mutta siis en ole katsonut. Ja Asfalttisoturi, ja niin kun ihan eikö nämä ole alkuperäiset Warnerin kannet? No, nämä on alkuperäiset kannet, joo. Kyllä. Niin oliko tässä etiketissä joku juttu? Niin, me saa tosi hankala löytää sillä tällä logolla. Joo, eli mikä se toinen logo on? Se on niin se vaakunan logo. Tuossa on vaikka kasvot vedessä, niin sillä se tahtoo aina tulla joka paikassa vastaan. Tuossa on kasvot vedessä, eli tuolla logolla tahtoo tulla. Niin joo. Ja sitten vielä Aquan nauhoja tahtoo aina olla. Just joo. Mä en ole ihan varma, mikä mulla on, mutta todennäköisesti mulla on just tuolla logo. Näitä koteloita, jos joltakin löytyy, niin voi Eli Star Video. Tämäkin on varastokappale. Okei, joo. Jos noita löytyy, niin. Ja toinen on sitten näitä koteloita, kaipaisi, jos joltakin löytyy. Niin, Eldorado, että siellä on tuolle... Se on prässätty sisälle. Tuo. Niin, eli prässätty, ihan niin kuin prässätty. Se on prässätty sisälle. Eli sä et voi vaihtaa sitä. Ei, voi vaihtaa. Joo, noin on. Siinä on aika hyvin, kun... Mikä leffa ja sitten tuommoinen mainos on sisällä. Siis mulla on aika monta näitä Eldoradoja. Mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä koteloa. Että voi olla vähän kyllä kiven alla noikin kyllä. Joo, mutta joku usko 5-6 kappaletta monta koteloa. No.
Siinä on kyllä joo. Ja tässä edelleen jatkuu sitten kostaja, ui. Tämäkin on kohtalaisen kysyttyä kamaa kyllä. Ja yleensä nämä niin kuin sateenkaari, noin rainbowt, niin ne on lähes järjestäen. Okei, tämä saattaa ehkä olla yleisin tämä karamba näistä. Omaksi niissä on kannissa ero. Mitäs niissä? Niin, toi, no, tarra. Joo, muu. Ja toi pienemmällä, täällä on pienemmällä tekstillä tuo ja tuossa iso. Joo. Katos tommonenkin jo. Tommonenkin yksityiskohta, mitä varmaan monikaan ei ehkä välttämättä huomaa. Ei välttämättä, joo. Kyllä, Mika huomaa. Mikäs, oliks tää, onks tää toi VTC vai? Eikö se ole Star Video? Star Video, joo. Eihän tätä, onks tätä VTC mustakantisena, osaatko sanoa? No, on mulla yksi kaveri, joka väittää, että sillä pitäisi olla. Ui. Ja tässä on tää, tässä on klassikko, Koston enkeli, kyllä. Elokuva, joka ei paljon niinku esittelyä kaipaa. Mä veikkaisin, että toi on siis semmonen, vaikka ei olisi niin kuin fix entusiasti, niin varmaan, siis moni tietää ton kuitenkin, että todennäköisesti, ainakin jos tykkää leffoista, niin on ainakin kuullut I Spit on Your Graveista. Se on se pahamaininen niin on, väkivalta, raiskaus, video. Siellä on kaikkea hyvää. Tässä jälleen kerran, niin kuin, tässä voisi tehdä vaikka kuinka monta hyvää videoa kyllä, mutta niin kun, ehkä me kuitenkin rajoitetaan tätä. Oi, tää mulla joskus oli, oi vitsi, menin vaihtamaan, typerä kun oli, nuori ja typerä. Mutta se mulla on löytynyt kyllä, ja itse asiassa mulla on tästä kyllä niin kuin rippi on, mutta niin kuin. No se on juuri se, mikä huudostaa. Se jää sitten Invasion of Astros Monsters. Niin, nekin oli parikymppiä. Niin, ei ainoa huutaja oli. Oi vitsi, miettikää sitä, fix-kuuntelijat siellä niin kuin. Siinä on lykästä rottien kosto. Sanoisitko, että se olisi arvokas kasetti? Koska meitä ei se minun mielestä niin kauhean harvinainen. Kuitenkin mitä on itsellä, se on niin monta kertaa käynnissä. Ja siis kyllä sitä niin kuin tasaisesti tuntuu liikkuvaa. Että ainakin mun mielestä se on tullut. Niin kuin silloin kun mä ostin, ei sitä löytänyt mistään. Mutta tämähän on tämä legendaarinen. Nikke Sound Cityn VHS numero 1. Joo. Viimeinen mahdollisuus. Ensimmäinen kasetti. Viimeinen mahdollisuus. Videotape Center. Siinähän sitä on. Tästä me puhuttiin. Mustakantista Videotape Centeriä. Joo. Tuntematon leffa mulle, mutta niinku, nämä on niinku jotenkin... Mitä sanoisit, että koska nämä on julkaistu? Kyllä ne varmaan menee 80-luvun alkupuolella. Niin. 81 voisiko olla. Sillä varmaan. Siis varmaan niinku, Suomessa on kannut kunnolla. Niin. Eli noitahan on siis Tukholmasta levitetty. Että. Tai mistä mutta Ruotsista. Mm. Veikkaisin, että Vaasastahan on lyhyt matkailu, kun siellähän on paljon noita pyöräilijöitä. Mm. Ainakin te paikallisten mukaan. Mm. Tässä on kans upea kansi. Mä en niinku tajua, miten tää liittyy tähän leffaan. Ei mitenkään. Ei, siis tää on jotenkin niinku... Tämä on tavallaan jo aika siisti, koska niin kuin, tämä on niin random. Tässä on muutenkin hieno se sarja. Että siinä on... Joo, niin on. Niin, siis tosi erikoisia kansivalintoja. Siinä on näissä, nämä on ihan tyylikkäitä nämä. Joo. Tyylikästä vain sarja. Joo, eli mikä, toi on Kalsor-video ja jotenkin punakantinen tai joku. Joku semmoinen. Voidaan kutsua sitä vaikka sillä nimellä sitten. Mutta hei, tässä on huikeaa kasettia, Pelko. Nämä on upeat kannet, kyllä. Mikäs se toinen tässä sarjassa oli? Se Lola, mutta siellä vissiin kannat sen johon. Joo, siis mennäänpä tässä välissä, voidaan näyttää tämä, että mä oon siis tullut skanneriin ja tietokoneen kanssa tänne mukaan kyläille. Ja tässä mä oon kaappaillut tämmösiä kasettia, Tron. Tää oli vaan kopio, mutta tässä on tää Lola. Kattokaa, kuinka hieno kansi, vau. Wow. Aivan fantastisen upeaa. Mikäs täällä nyt pyörii? Avaruuden pirut. Avaruuden pirut pyörii. Joo, mutta ei mitään. Jatketaan. Video Odysseia. Niin, sitten sulla oli tässä oli näköjään on Cine Hollywood. Ei, se on joku semmoinen, ei ole seille niin alkuperäinen. Täällä on alkuperäinen. Joo, onko tää kopio vai? Ei se kopio, se on rotta, täällä joku rotti. Joo. Miten viritelmä se on? Mutta tässä on, tämä on ainoa Cine Hollywood, mikä multakin löytyy, on tämä Zebra Force. Mutta sitten sulla onkin vähän enemmän. Mikä sanoisit, että Cine Hollywoodissa on alkuperäinen kansi? Onko sillä mitään väliä? Siis kotelo. Kotelo, niin. Siinä on alkuperäinen kansi. Tämäkö on alkuperäinen kansi? Niin, se on Veska Valkkaissa ollut samanlainen alkuperäinen. Joo, okei.
Nämä on varmaan vähän samaa lafkaa nämä Cine Hollywood ja Svenska Walters. Mitä? Ei. Hyvin mahdollista. Niin, koska se on samantyylinen tämä kansi design näissä. Samasta lafkassa ne löytyy niin. Luettavasta. Niin Mutta tästäkin on, tämäkin on vähän sellaista tuntematonta maastota. Kuinka paljon näitä on Suomessa julkaistu? Että... Varmaan aika monta. Niin. Tai mutta... ei välttämättä, eihän se Suomessa varmaan julkaistu yhtään, että ne on vain siellä. Mutta kyllähän on aika monta kasettia ainakin, mitkä on niin Niken kasetti sisällä. Niin kuin, eli ohukainen ja paksukainen, niin se on sinne Hollywoodin kasetti. Sitten on tuon Paul Winnerin nähnyt sinne Hollywoodin kasettina. Eli syntynyt voittamaan, että todennäköisesti sekin. Ja sitten oli tuota... Sitten tuo Place into Hell on kans sinne Hollywoodin. Tämä. Joo, kasettina. Mutta hei, täällä. Mä, joo, sel, jatka vaan. Mitä näitä muita on? Täällä on tää komia. Upea, erittäin upea sarja. Mä oon todella kateellinen tästä. Tämähän meni just huudossa. 260 vai... Ei kun siis tuolla Facebookin palstalla. Oliko niin kova hinta? Joo, siis mä lopetin 250. Joo, no aika hyvä. Ihan hyvä hinta on. Vai muistanko mä väärin? Oliko se 230? Voisi olla, että ei seuraava nouse niin korkein. Niin. Että niin kun, mä ajattelin, että ei, mä en, mun ei mielenterveys enää kestä. En tiedä. Lompakko voisi kestää, mutta siis kun mun mielestä se on järjetöntä maksaa noin paljon. Tämän mä sain vaihdossa justiin, tämä Crypto Delivinger. Tämä mulla oli huudossa. Sitten se oli semmoinen huuto, että mä unohdin tämän taas, että mä en muistanut korottaa sitä, mutta se meni. No niin, mulla on useampi kattava. No okei. Okay. Eihän enää ole. Ei ole enää. Armi. Samurai Piraatti, tämän mä sain Arsilta. Tämä on ruottalainen kanssa. Siinä on tuommoinen valokopio kansi sisällä, mutta se on niin oman näköinen sillä joo. Ruotsalaisen kannelun. Ja sitten tässä on klassikko matskua. Hui, hui, The Exterminator, The Man They Pushed Too Far. Ja tämä on vähän leikattu, muutaman minuutin leikattu. Niin, mutta tämä silloin sisällä VTC:n kasetti. Että niin, tämä on se, niin. Sinne, että se on leikkaa. Joo, me eilen tässä vähän puhuttiin. Ja siis mulla on tämä joskus ollut tämä, nimenomaan tämä kultakantina. Voitko avata se? On, on. Niin, toi kultakontinen mulla on ollut, ja siellä oli tää just sama kasetti mukana, ja sitten meillä oli joku väittely jonkun kanssa, että niin kun, onko toi leikkaamaton. Mä ajattelin, että se on leikkaamaton versio. Sitten ei joo. Sitten niin kun myöhemmin kävi ilmi, että siis mulla on vaan on ollut siellä niin kun se eri kasetti sisälle sitten. Että niin kun. Ja vielä, mutta punakotelos, jos löytyy joltakin, niin mulle voi tarjota. Punakotelos. Siis sitä R-videosarjaa. Niin, siis juu. Niin aivan, täällähän jatkuu myös Video Express, eli ui, leikkaamaton teilaaja, Martin Balsam ja Charles Bronson. Juu, harmi, että tosiaan Charles Bronson ei oikeasti teilaa ketään, eli siis se, mitä tarkoittaa se, että sidotaan johonkin kärrynpyörään ja hakataan kepillä kuoliaaksi, että sitä se ei valitettavasti tee, mutta oikeastaan toi teilaaminen on suomalainen termi, se yleensä tarkoittaa, että joku tapetaan, että sillä ei varmaan ole semmoinen. Tää mulla on Duffy Tangerin kettu. Enter the Ninja multa löytyy. Tää on hieno kasetti. On. Ja leikattu vissiin, mitä, 8 minuuttia tai jotain. Ei siinä... sitä niin paljon sitä. Kyllä se mun mielestä on minuuttikaupalla on leikattu. On se pitempi kuin se kamerakantti. Onko? On minun mielestä on pitempi. Mutta siis leikattu kuitenkin. Joo. Tyttö sopassa. Mä en tiedä kuka, missä sopassa ja kuka. Kolli ja haam. Murha. Murha, päästäkää etsivä irti. Ui, seikkailujen sankari. Sean Connery, Michael Caine, Christopher Plummer. Kovat näyttelijät. Ja taksikuski. Tästä me puhuttiin, että tämä on yllättävän yleinen tästä sarjasta. Että... Joo, niin se on. Ei mä saa sanoa, että se niinku riasakkaasti no tulee, ei, mutta... No ei ole, jos Babylonin verta. Niin, mä niin. Mutta se Babylonin olikin superharvinen. Niin, siis joo, sori, joo. Siis me puhuttiin äsken vähän väärin, että sitten totta kai Babylonin on ihan sikaharvinen, jos tästä sarjasta puhutaan. Sitten sulla näkyy olevan Torn Emiä tuolla taustalla. Vilastaanpa sinne vähän sen tota noin. Tää on näköjään cleaning cassette. Otetaan tää edestä pois. Ui vitsi. Tää on kans, mun mielestä tää on mukava sarja tää. On semmoista, tää varsinkin se, missä ne menee koko etu ja takaa ja kylki. On ne tyyppiläinen kuva. City Under the Sea, Hundra, Barbari kuningas. Tää on kova kela ja on harvinainen kasetti. Ja hyvä leffa. Hyvä leffa ja siis mä olin tosi, silloin kun mä ostin näitä juustolaatikoita, niin Hundra oli yksi siellä, niin se on niinku näitä hetkiä, yes. Se on oikea homma. Nyt löyty kunnolla. Ja Wicker Man, se on huippu. Muistaakseni 40 taisin huutonetista ostaa, tai jos sen no, väärin muista. Sekin on suurin osa sitä nostettu silloin, kun ne tei kellekään kelevana, kun muutamalla eurolla muutettu. Joo. Tietenkin
Arturi-rekasteltu muistaakseni maksaa. Tämän mä taisin silloin Terolta vaihtaa. Tämä itse asiassa oli yksi niistä, minkä mä vaihdoin tähän Monster from Outer Space, niin tämä taisi olla yksi, minkä mä sain vaihdosta takaisin. Taistelurekka. Että sinänsä ihan, kyllä mä sain ihan hyvää kamaa takaisin. Sieltä. Kyllä ne on kummasti hävinnyt nekin. Että tämäkään ei ollut niin kauhean vaikea löytää tämä monsteri silloin vielä 10 vuotta. No voin kyllä kertoa, että nykyään se on. Siis ei tätä, niitä nykyään näy niin, missä. Olen etsinyt kyllä. Onko näistä kaikki, onko nämä VHS? On, vai? Kaikki on VHS. Kaikki on VHS, voi vitsi. Meillä on paljonhan betoja löytyy näistä kyllä. Joo. Tässä on ihan tuntematon kasetti. Joo, mutta se on hyvä leffa. En ole todellakaan kuullutkaan. Ostettu kuolema. Se on mielestäni kyllä erinomainen. Joo. Don't Look Now. Tämähän on hyppä. Tämähän on julkaistu aika montakin kertaa. Joo, niin on. Ja Conan Barbar. Montako Conan Barbar julkaisi? Onko sitä vaan toi yksi vai? Eikö on sitten iso. Eikö niin Conan Barbar? Niin. Se kahdella kannella sitten minun mielestä on. Eli englanninkielisellä ja sitten tämä suomenkielinen. Joo, siis munkin mielestä joo, englanninkielisellä on toi, mutta sehän on. Sitä ei ole tullut mulla vastaan. Mutta niin kun, kyllähän Conan ei todellakaan selittämistä tarvi, kyllä. Hyytävä yö, Agatha Christie. Ei sano mulla mitään, mutta tätä mä en ole ikinä nähnyt livenä. Verinen viikonloppu, Spekin pahin. Onko näin? En ole nähnyt. En siis sitä isokantista kyllä, mutta tätä pienempää. Vai oliko sitä isokantista? On isokantista. Joo. Se muuten taitaa mulla olla, mutta siis pienikantista en toi eka kerta, kun mä oon nähnyt sen. Missään. Semmonen hylly, siis aika kuumattavaa kamaa täytyy sanoa, että siinäkin on. Mä nyt siirtelin näitä, kun... Ei ollut. Sä oot ihan mielis mukaan siitä. Joo. Mä koitan saada ne vaan tuohon samaan paikkaan, mistä mä oon. Joo. Ihan. Hyvä. No sitten tässä oli tota... Mitä tässä nyt on? Nikke Sound City. Eli nyt täytyy vähän tätä niinku rimaa nostaa, että niinku tämmönen, mikä normaalisti olisi ui, niin nyt ei jaksa edes niinku noteerata sitä. Ja tässä oli näitä, mitä mä eilen kaappasin, tai en mä tätä kaapannut, mutta niin tämän mä skannasin, kolmas kanavaa, ja sitten tää on tää, mikä tää oli, sano nyt suomen... TV-kasettipalvelu. Näitä voisi kansia kanskilla on löytynyt. Joo, näytäpä siellä. Onko näissä kaikessa parasta seksiä, näissä on joku eri. Onko tää aina sama tää parasta seksiä? Siis tuo teksti? Niin. On, siis niinku, siinä on vain lueteltu, mitä ne on julkaissut. Se muuten oli yksi, mikä sulla varmaan oli tuo käsitellyt, se oli se Lee Frostin tää, toi erikoisleiri, Love Camp 7. On, joo, niin. Se on puhistettu. Joo, no ei me nyt mennyt takaisin sinne ettiin. No sitä, se on jossakin, se saattaa olla hakemisessa. Se tulee joskus vastaan. No kyllä ne, me lupaan, että me tälle saa vielä ne hyllyt. Ai vitsi. Kuvaajan, se on sellainen puusetta, joka haluaa tehdä. Joo, se on oleellista, kun tekee tämmöistä urakkaa, että se myös halutaan tehdä. No joo, niin. Se ei tarvi rahaa, niin mikä siinä. Mutta sitten tässä on, ui, Kalman ralli 2000, mutta kerroppa tästä traaginen tarina. Akfa, eli käyttökelvoton. No ei saa vaan käyttökelvotolle. Okay. Se joku parikymmentä minuuttia pystyy kattoo ja 15-20 minuuttia sitten se sotkee kuvaa päin ja just. Joutuu putsaamaan ja taas voi kattaa sen 10-15 minuuttia. Mutta siis semmoinen tosi rasittava kasetti. Nimenomaan. Niin. No harmi. Juuri sitä semmoista. Yes, terroristit. Tämän mä sain muuten Arsilta kanssa. Olikohan se beta, en mä muista, mutta niin kuin oli mukava saada tuommoinen. Tässä on näköjään snapperi kohtelu, se on ihan ylimääräinen siinä. Sä oot varmaan pistämässä sen johon. Kyllä se johonkin löytyy. Hei, siellä on kaksi killer-nunnia. Kyllä se johonkin löytyy paikassa. No, tuomitut. Toi on oli Nordikin toi tuomitut. Ja sitten tässä on tää Ninian Kosto 2, missä mitään ei näy. Joo. Se on niin kuin raskaasti kyllä saksittu versio toi. Se on kyllä enemmän. Joo. Vain oikea käsi. Oliks tää joku, tää on joku Italo-krimi? Joo, krimi se on. Joo. Muistaakseni ihan hyväkin vielä. Joo, ei ole. Tosin en ole alasataa varmaan, että muistan, kun on eri elokuva, mutta kun on niin saman tyylisiä nuo kaikki. Mm. Mikä on Grey Eagle? Joo, joku länkkäri.
Siellä on operaatio Koleman natsat. Täällä on vähän joka puolella noita snapper-koteloisia. Ja sitten tässä on lohikäärmeen tappaja. Oi oi oi, Walt Disney-versio. Kyllä, voi sanoa kyllä, että ei ole yleinen kasetti. Ja sitten toinen heti vieressä. Oi oi, patkaret ja pillitekit, VHS. Niin kuin semmoinen kasetti kyllä, mikä on täysin niin kuin tavalliset pulliaisille mahdottomasti saatavista. Ja Saint Arkankelun nunnat ei liiku kyllä varmasti. Ei todellakaan. Sitten siinä on jotain tuommoisia harmleemia armoita. Eikö se ollut toi, se on se Spook Who Sat By The Door, se Blaxploitaatio-film. Kyllä se Blaxploitaatio on. Sitten tässä oli jotain tämmöistä valuvaa kuolemaa. Just puhuttiin, että noita 50-luvun science fiction leffa ei liikaa Suomessa julkaistu, mutta tossa on toinen 50-luvun science fiction leffa, toi Bloppi. Näitähän se vissiin, eikö nämä? Nämä on kaapannut tai skannannut, mutta joo, siinähän oli Black Digamoron. Se odotan innolla, että mä pääsen katsomaan. Se näyttää niin huonolta filmiltä kyllä. Siltä se kyllä näyttää, että en ole vielä katsoa. Tää on kyllä hyvä. Sanoisitko, että suoraa toimintaa on harvinainen kasetti? No kyllä se tuntuu olevan kohta. Joo, siis mä en ole ikinä nähnyt myynnistä, paitsi sen kerran, kun mä sen ostin, jos oliko kympillä kosti. Että niin kuin, mutta niin kuin, kyllä se tuntuu olemaan aika kysyttyä tavara. Ja tässä on kyllä, Westroni on mun yksi suosikki no, julkaisija. Siinä on Metropolis Giorgio Moroderi musiikilla ja sitten oi, Chopping Mall. Tää on hieno leffa kyllä. Eli mitä supermarketissa, niin noi vartijarobotit alkaa murhaamaan ihmisiä. Tää on tätä, miskä tätä nyt sanoo, pieni koppasta Westron. Esseltä julkaisema. Oliko tää Esseltä? Ainakin se oli se yksi jossakin niin. Esseltä perässä. En mä tiedä. Se oli, siinä Jorissa lukee, se oli Esseltä. Mutta Jorista ei oikein tiedä, että onko se oikeasti levitetty. Niin. Julkaistu on, mutta voisi, jos siitä on puuttunut syystä tai toisesta sitten levitys. Ja sit sulla on vaatimattomasti kaksi Scanners tappava ajatusfilmiä siellä. Eri kansilla. Niin. Oliko niitä, mitä niissä on eroja? En minä muista mitään, mutta kohta se selviää. No niin, näytäpäs vähän kameralla. Ei siinä kyllä paljon sitä ole. Siinä on vaan toi tarra, sulla on erilainen. Niin, toisessa on tarra. Joo. Mutta ne on selvästi erilaisia. Niin. Toihan on pikkusen leijattu siitä pääräjähdyksestä. Sitä on niin, vähän lyhennetty. Niin, se taitaa. Joo. No sitten tässä oli tämä, me käytiin jo läpi tämä. Siellä on jotain R-videoa, Candle for Devil. Mikäs tää on Joe D'Amato? Kuuma työt, Frankin Supergirls. Polttopiste, Afrikka. Toi. Mikäs toi on toi? Tätä voi siellä monta, ei siinä montaa ole. Matka tuntematta, tästähän oli puhe. Matka tuntemattomaan. Kyllä oli, joo. Siinä on Texas palaa öisin. Se hieno kansi. Joo. Svengi nuoret. Mitäs täällä on? Katsotaan, mitä siellä on, salamanteria ja... Mikäs toi salamanteri? On, se on hyvä, oikeinkin hyvä elokuva. Ai jaa. Tämä harvi. Ei sano mulle mitään, salamander. CBS Fox. Frankko Nero ja Anton Kinni. Okei, mulle ei, toi ei kerro mitään. Tämä yllättävän kirjaa vaikin näyttää olevan. Tämä oli muuten semmoinen, mitä minun aika pitkään heitti. Ai jaa. Mietin, että miksikä se oli niin hankala löytää. Joo. Ei täällä mulla ollut kyllä ollenkaan. Tuo on kans, mikä oli kohtuu. Sihiläisklaani. Vaikea löytää. Onko se joku Italo? On. Alain tai Delon. Eikö se ole ranskalainen musta? Alain Delon näyttää olevan siinä. Hyvä se ranskalainen. Kuitenkin joo, joku no. Eurooppalainen. Niin tässä tämä piti vielä näyttää katsoja. Terror Visio. Tämä on hauska science fiction kalkkuna. Kauhuelokuva kyllä, että tässä on, kuten kuvasta näkyy, hienoja monstereita kyllä. Joo, kyllä suosittelen vilpittömästi. Tässä on Necropolis ja Mysterias. Joo, Mysteria. Mä itse asiassa eilen katsoin, että sieltä löytyy tommosia pikkukasetteja. Jotakin. Panic, hohto. Joo. Mitä siellä on? Cry for Cindy. Sohon kuuma työt. Kyllähän siellä on. Siellä on. Kaikenlaista roskaa siellä on. No, tämä on kauhean erikoista. Rottweiler. Tämä on Amerikka, tämä on Aasia. Force of Four.
Mitähän tuolta sitten vielä löytyy? Yöpedot. Ootko kattonut Wild Beasts? Olen sen joskus kattonut, mutta sittenkin on aikaa. Se on täyttä rautaa. No, siinähän niitä. Ja sitten tulee tämmönen kerpa. Oi, tässä on heti löytyy niinku Doctor Strange ja paha voima. Kyllä, tää on ihan tää ette nää unta. Se on ihan totta. Sieltä löytyy. Joo, tässä on tämmösiä. Mikä tän laatikon tarina? Onko tää niinku siis tämä on mikä alkuja joku 3-4 laatikkoa. En laittanut alkuperäisiin koteloihin. Laitoin vain ne missä ne oli ja putsasin vedellä, niin ei niistä tule, niin kuin, ei siitä pinnasta tule, enkä poistanut tarroja. Mm. Ei siitä tule niin liukas, jos sinä vertaat tuommoiseen. Puhas, ei tule niin puhas. Meinaatko sinä käsitellä näitä uudestaan? Meinaat. No, veäpä tuosta sormella. Joo. Otetaan tuosta laatikkoalta pois, niin tuolla on sitten, mitä on alkoholilla käsiteltynä, niin siinä on kuule yöllä ja päivällä ero. Okei. Oi, se on kunassa. Kyllä se tuntuu erilaiselta. Siis se on aivan kiiltäkin kuule, kun en kehtaa sanottu mikään. Niin. Se on niinku, ihan niin kuin ne olisi uusia. No ne on kuule niinku pakasta vettä. Mm. Kyllä kuule, kauanko sanoisit, että sillä on keskimäärin heitä jotain, että kestäisi niinku yhden käsittely. Kun sä alat putsaan sitä ihan niin kuin sanotaan, jos siinä on muutama tarra ja niin kuin on likaa ja kauan siinä suurin piirtein menee. Jos me kasetin ja kotelun putsaa, niin kyllä siinä menee se vartti. Vartti, että hei. Helpostikin menee vartti. Niin miettikää siitä, tässä on no, se on iltahommaa tuossa, kun katsoo elokuvia, niin samalla tuota hinkkaa. Joo, no mutta siinä samallahan se menee. Muut on nukkumassa, niin siinä. Samallahan se siinä menee. Siinä se menee samalla, kun katsoo elokuvia. Ai, mulla olikin tuo ryhmintämurha. Niin, eikö sä pyytä? Joo, niin kysyin. Ei se ollutkaan kuin kaunis Veera, toi kaivohuone. Mm. Circus World, mikähän tää on? Anna isälle jäähyväs. Tämä just kaappasi vähän aikaa sitten. Anna isälle jäähyväs suukko. Itse asiassa mulla on kato läppärillä tuolla leffoja, mitä mä olisin voinut junassa katsoa, mutta mä en nyt katso mistäkään, kun mä tulin tänne. Katsotaanpa tämä, mitä täällä on. Katsotaan se nyt sitten mitä. Näytäpä sieltä. Mun on vaikea penkoa tämän kameran kanssa, mutta annapa niitä johonkin tuohon. Elikkä siinä on se Syko. Saturday Feveri. Joo. Sansankon teurastaja. Tässä oli Nike, kato. Kyllä, se oli Niken tarja pahan Dr. Strange, se me jo käsiteltiin. Tai jaksteltiin. Kivikova kolmikko. Se on hyvä. Melodin laa. Hanni. Dracula ja... Draculaa löytyy. Mies, joka rakasti kissatanssia. Joo. Pahan ennen. Mestaritappaja ja hotellivideo. Raakaa peliä, myös hotellivideo. Ja siinä on maan vallatus. Joo, kyllä. Eli onko noita 3 galaktikaa julkaistu Suomessa? Just sä kerroin eilen sulle sitä sen syklonin hyökkäys. Niin, sanois nyt vielä. Niin, eli kun me myös Helsingistä jonkun, tai taisi olla ilmanen kasa, missä oli omaksi kasetteja, se oli se syklonin hyökkäys. Ja me sitten yritin sitä kaupitella joka puolelle huutonetissä ja muualla sitä kukkanosta. Mm. Ja sitten minkä minun videokallion vein sitten seuraavana kesänä, vein 2 pussillista kasettia. Siinä oli syklonin hyökkäys. Mm. Se antoi muistaakseni hyvitti, kun mitä osti kasettia, se oli 20 euroa. Ne. Tästä on ehkä 10-15 euroa. Niin, että miettikää sitä. Ajat, niin kuin puhuttiin tuossa, että nämä keräilyajat on vähän muuttunut sitten kuitenkin. Että niin kuin se, mikä ennen oli niin kuin ihan yleistä kauraa, niin nykyään saattaa olla, että ei ihan niin kuin irtoakaan sitten kuitenkaan. Siinähän on katsottu omaa aika eksoottista. Aikuistin seksi-irstoilta. Aika eksoottista. Joo. No jotain saksalaisia animaatioita. En ole katsottu sitä. Se on Santee, niin se on tavallaan. No se on jossakin se. Se oli joo, mä katsoin Nordikki oli tossa. Tuossa se on tuossa. Tässä on Santee oli joo, mä katsoin sitä tossa joo. Joo. Suuri pakoretki. Hotellina. Niin. Sierra Madren aarreina. Olikos täällä vielä joku, eikö sinä kattonut ensin, että oli joku vielä? Minkä siihen? Mä en nyt muista. Oliko täällä joku? Shaft ja orjakauppa. Se on semmonen kyllä, mikä olisi kyllä niinku haussa. Hulk, vihreä paholainen vai mikä se on? Hurjimus. Vihreä hurjimus, joo. Liittava oli vain näin. Mitäs täällä vielä jotain? Mä en täällä jotakin. Mä en mitään erikoista siinä.
Joo. Mutta siinä on, kyllä tuossa mä sanoin, että kyllä siinä aika erikoisia on. Sitten sulla on vielä tässä, on. Täällä on jotain sekalaista taas. Se on Deathstalkeri Elephant Mannen. Sitten täällä on Valuvaa taivasta, Korppia, Ilmojen paholaiset. Ja perjantai 13. päivä Orpo. Ninja Taistelija, mun suosikki. Atlantis Interceptors, missä viipyy DVD tai Blu-ray? Me vaadimme sen, vai mitä? Joo, en kaipaa. Etkö, säkö et kaipaa? En kaipaa. No, mä kyllä kaipaisin. Mandingo löytyy, sitä mulla oli vähän aikaa tuossa DVD-videossa. Sehän on se suomalainen DVD, se on paljon lyhyempi versio kuin toi. VHS. Joo, siis se on eurooppalainen versio. Sitä on leikattu kaikki noin paljaspinta pois. Mutta tässä on Your, mutta valitettavasti tämä kyseessä ei ole suomalainen kasetti, vaan tanskalainen. Niin. Mutta tämä taitaa olla leiskaltaan samanlainen kuin toi. Joo, sillä missä se oli huutonetissä oli iso kasa. Joo. Jossakin jollakin myynnissä. Mikä se, että myykö se tuo Jori? Me olet, kaikki muut oli Suomen nauhoja. Niin se. Oletit, että se on Suomen nauhoja. Mutta ei ollut, voi vitsi. Se oli. Niin no, joo, jos sulla on tämmöset, nämä on periaatteessa tämmösiä. Siinä on Sudden Impact, Oceano, Trek Bloopers, Razorback. Oi joi, täällä on kyllä niinku hienoja soundtrackeja kyllä. No, vähän semmosia, että. Joo, tästä melkein voisi tehdä oman jaksonsa kyllä, mutta siis mä en ole mikään soundtrack-ihminen, mä en niin tunne noita. Siellähän sulla on italialaista. Siis siihen mun painottunutkin. Joo, okei. Okay. Mutta siis niissähän on kyllä usein tosi hyvää musaa. Joo, tämmöistä yhdellistä. Joo, minä olen miettinyt, jos myös kaikki pois. Mutta kyllä mä tiedän ainakin yhden, joka Tampereella on erittäin kiinnostunut. Näinkö? Joo, kyllä. Tämmöistä yhdellistä. Yhdellistä. Politsiöne. Siellä on vaikka mitä. Nämä ei vaan niinku, näin mulle sano mitään, mutta siis sen mä niinku näen, siis tää on upeeta taidetta, mitä näissä on, ja varmasti musa on kans kyllä niinku tosi hyvää. Nythän me ollaan saavuttu tänne tämmöiseen lähetysasemalle, että tää on Mika sun työpaikkas. Joo, eli se. Mutta mitä me täällä tehdään, että paitsi että sä näytit mulle hienoja erilaisia lähetysteknisiä aparaatteja, niin niin mehän ollaan tän ohjelman puitteissa täällä sen takia, että käydään katsoa, mitä tuolta löytyy. Eli sulla on täällä semmoinen varavarasto, videokasette. Varasto, joo. Mä olettaisin näin, että sä oot tänne sen takia tuonut kasetteja, että niitä on niin paljon. Ei, kyllä mä toin ihan sen takia, että kun mulla oli tarkoitus sen hyllyt saada. Niin, niin. Kyllä mä toin tänne, mutta kun eihän mä saanut niitä. Joo, okei. Okay. Nonni. Ai. Voi vitsit mä sanon kuule. Eli täällä on vähän DVD:tä. Hei, tää on mulla hakusessa. Onko sulla kahta tommosta? Ei ole. Voi vitsi. Eli avaa vaikka se DVD. Se on tosiaan Verenpunainen aurinko sinä heti ensimmäisenä. Mitä täältä löytyy? Sieltä on. Zombie apokalypsi. Tää on sellaista roskaa. Tää mua kiinnostaa. Tosiaan Verenpunainen aurinko. Se on Kanal Plussa. Ei kun tää Studio Kanal. Sehän on Future-filmin julkka. On se yleisempi julkka, mutta se on ihan paska. Se mulla on se täyskuva julkka. Hyökkäys poliisia, se mulla on vielä muoveissa. Ui, pelon kylmät silmät. Ostin muuten, arvaa paljon maksu. En osaa kyllä sanoa oikein. Ostin 70. Oho, mulla on ollut kansipaperi, sä olis ostanut ruottalaisen ja. No mulla on ruottalainen, olispa tullut puheeksi. Mulla on Toomi kansipaperi. Ei vitsi, no. Se on semmoista, kun ei tieto ei liiku, eikä. Mistä sitä nyt aina näitä tietää? Ei mistä. Jos aina tietää. Mulla on joku verran kansipaperi tuolla. Okei, okay. Joo. Pelkkiä
Siinä näyttäisi olevan kanssa. Ja siis sulla on tosi hyviä DVD:itä, näitä Another Worldia ja näitä, että niinku... Eihän sulla mitään listaa, ei oo. Kuule, ei varmasti. Niin kuin sä sanoit, että sulla kauhu on jotenkin 5 kappaletta löytyy. Master Blaster, sitä mä enkin näkynyt jossakin toinen kappale. Blast Fighter. Niin, joo, siis olihan tossa on Blast Fighter. No niin, mutta niin oli jossakin näkeminen toisen kappale. Ei sentään Master Blasteria DVD:nä julkaistu, kyllä. Ei, ainakaan Suomessa. No. Ei mun tietääkseni, kyllä. Galaxina, onks tää suomalainen? On tää suomalainen. Mulla on se Blu-raykin jossakin. Mulla on kans Blu-ray. Mut en tiedä missä se on. Joo. Hieno. Ja sitten täällä on tulla Pelon kasvot. Mahtaako se olla tuplana? Ei ole tuplana. Se on. Se ainakaan tiettävästi. Onko sulla tästä kansi? Ei ole varmaankaan. Koska tää on mulla mitään kans ruottalaisilla. Ruottalaisilla noita kansilla. Ja siitäkin olisi kyllä suomalainen hakusessa. Katsotaan mitä sille siirretään, se tuo on nähdään mitä siinä on. Tämä minäkään en muista, kun olen vain lappannut nämä tänne. Mm. Niin kuin sanoin, niin... Proteus-aika, se on hyvä ja haluttu leffa, ootko kattonut? Olen tietenkin. Se on huippu. Huippuleffa. Ja siinä on Kauhu asuu naapurissa, sekin on siellä. Lone Mover Man. Ostin kirppikseltä, se oli 2 euroa, oli tää Police Academy toi Blu-ray boxi. Joku halusi siitä oikein, oi, se on siis kova. Tämäkin mulla on muuten, tämä on suomikasettinen, eikö suomi löyvinen. Mulla on kans toi UK, mutta siis suomalainen ei ole. On mulla se suomalainen jossakin. Mutta tuo Frankenstein, niin se on kans tota, se on mulla kans toi sama julkaisu. Siinä on toi. Ei sulla tota salaperäinen saari ole sitä. No kyllä on varma, mutta veikkaa, että ei ole. Mulla se ollut kyllä joskus, mutta niin. Niin kuin sanoin, niin emme oikein tiedä, että mitä. Mikäs tää tämmönen boksi on? Bunny the Killer Thingistä. En mä tiedä, että tästä on julkaistu näin hieno boksi. Bunnet on i-tunnus. Mä itekin katso, että ei oikein tiedä, mitä täällä on. Mm. Näkee. Siis tosiaan, niin kuin sanoin, niin katona on tämäkin täällä. Sain täys. Joo, löytyy muuta kanssa. Paholaisen palkkarenki vai mikä se on? Joku semmonen se on, joo. Stalingrad, sekin mulla näyttää olevan. Tässä on Killer Fish tää. Mä en tiedä, ketä tää on DVD:llä julkaissa Suomessa, mutta näköjään on. Onko siellä mitään? Tron. Mutta se taitaa olla UK-versio, joo. Niin se varmaan. En osaa sanoa, ei taida olla tuota suomalaista siitä. Darkstark, löytyy. Katsotaanpa vielä. Ihan nyt kun päästiin tähän, niin hyvin panin sen laatikon. Katsotaan. Tuossa ei varmaan ole mitään erikoista. Tuossa, eikö minun tehdä? Tuossa. Näin. Katsotaanpa vielä täältä. Katsotaan nyt. Katsotaan nyt. Kun alettiin katsomaan, että mitä näissä on. Uhka idästä. Loistofilmi. Oletko katsonut? On se ehkä joskus katsonut. Kannattaa ehdottomasti katsoa se. Tästähän meillä oli puhetta. Piranha 2, joo, kyllä. Eli toi DVD, niin se alkaa olemaan aika harvinainen, kyllä. Vampire Bottom, mikä tää? Siinä on kova. En ole kuullutkaan. Siinä on kova. Oikeinkin kova. Kunnon, se olisi juuri sitä sinun materiaalia. Just. Tää on kans niinku, tää on, alkaa olemaan kyllä todella, tosi arvoissaan tää. Jos mä näkisin myynnissä sitä. Joo, löytyy Plan 9 from Outer Space. Kato, onhan mulla täällä tämmönenkin. Oho, sieltä tuli semmonen jutketretti. Oli vain semmonenkin tällä hetkellä. Kyllä se, totta kai semmonen löytyy sieltä. Ei oo ikinä käynyt kyllä mulla jutketretti. Eikä nyt, enkä voi sanoa, että olisi mitään niinku kärkihakua. Kyllä. Ei se mullakaan kyllä ole, mutta... Näyttää se kuitenkin sitä, siis helppohan se sanoa, kun se tuossa on. Mikä on Valtari elävissä kuvissa? No. Tässä on vähän tällaista... Vähän tavallisempaa kamaa. Se on jotakin varmaan jotkut ollut myynnissä mulle. Mm. Itsekin samalla mitä täällä on. Hyvät ja pahat rumat. Onko se tuolla kotona kyllä? Hyvät ja pahat rumat. Joo. Excalibur. On näitä piirtekkejä. Hard Target, se on hyvä. Love Camp 7.
No tässä on Suomi, mistä oli puhe. Joo. Siinä on suomiteksti. Okei, niin mä en tiedä, että tässä on tosiaan suomiteksti, mutta niin kuin, mulla on joku toinen julkaisu tästä. Siinä ei todellakaan ei ole suomenkielisiä tekstejä. Frankenstein Junior, onko tästäkin Blu-ray olemassa? Tääkin olehan. Jan Frankenstein. Ja suomi löyhykirja. Joo. No niin. Ei ole, siis ei ole tuttu mulle kyllä. Ei ollut kyllä mullekaan. Se, niitä, niitä löytyy, omia filmejä löytyy. Niin, se on aika niitä. Te katsotte mitä siinä. Oi oi, täällä on katopa mikä täältä löytyy. Mikä sieltä löytyy? Oi. No niin, Return to Batcave. Onko se Return? Vai siis mikä toi on? Return to Batcave. Joo, mä... Onks toi niinku joku Batmanin jatko-osa tai joku? Joku semmonen se, mutta tämähän on mietykkään tuosta sarjastakin. Joo, sehän on hauska. Onks sulla se semmonen boksi? Ei oo kato niinku sanoin, me ei rajoittanut siihen, niin että pitää olla suomi. Niin, pitää olla suomiteksti. Skip Trace, mikä se on? Renny Harlin. Senko se on se? Joo. Ai niin, se on se tuo, missä on. Se on joo. Se kiinalainen filmi. Joo, Convoy. Onko se ammata varmaan suomille? Joo, taitaa olla. Joo, täällä on vaikka mistä. Tämäkin menee jossakin toisen kappaleen. Hard Target, se on kyllä loisto filmi. Eikö tämä jossakin kysellyt tässä? Joo, siis löytyy hyllystä, mutta mä epäilen, että toi helposti kyllä joku niin kun, tiedätkö, yli 20 Blu-ray. Ostin näitä tuolla Rovaniemellä. No, mitäs? Niin, kato joku tuolla Rovaniemellä. Kaikki oli Blu-ray 5 euroa kappaleen. Joo, no, ja oli, siellä voi sanoa, että se oli kaikki. Joo. Mitä vähänkin harvinaisia. Joo. Niin Serkku vinkkasi, että siellä on, niin se oli tuonut kato joku keräilijä tuonut koko kokoelmansa. Hmm. Joo, siis todellakin niin. On kyllä varmasti arvokas levy. Mutta sieltä on kaikki nämä Vendetat ja muut. Joo. Oli 5 euroa kappaa. Mä otan samalla kanssa. Mä otan vähän tätä. Katoin täällä nämä. Mitä sieltä löytyy? Puupet Masterit, joo. Ykkönen ja kakkonen. Mitähän on vissiin, on 4 on joo, tuokasta. Joo, kaikki vissiin pitäisi olla. Tuossa on Venuksen et. Oi. Vielä tulko varoista. Hei, mä en edes tiennyt, että tästä on suomalainen. Voi vitsi, näytäpäs tänne. Oho. Mä olin melkein varma, että onks tää tää... Siis tää on tää Jack Arnoldin filmi, joo. It came from outer space. Ei vitsi. Okei, tää menee mun Wanted-listalle kyllä. Vieraat ulkoavaruudesta. Kyllä porkkikin ainakin tulee on tuolla. Veenuksen valvettaja. Lihaa ja verrattaa. Odessa miettiä. Sano, ihan oikein sanoin sulle, että eli se on. Mä katon vielä, kenen julkaisu. Onks tää toi... Eikö se on Universal julkaisu? Tuossa se oli vasta eilen puhetta. Odessan mie, joo, okei. En ole nähnyt koko leffaa aina. Minusta se on hyvä. Usko tää on valo taivalta. Toi mulla joskus oli, mä en ole varma, onks mulla enää sitä. Siinä löytyy. Muumion haudan kirous. Että vähän niinku DVD ei tohi. Tastelekin katsottavaa. Kyllä, ihan varmasti joo. Mitäs siellä? Fritski. Onko tämäkin mukaan suomi? Fritskissä, joo. Onko sittenkin suomelevy? On, se suomelevy. Joo, näytäpäs vähän tänne kameran. Fritz the Cat. Mikä se toinen? Goldham. Toi, mikä? Yönmetsästä. Seitsemän sennejä. Aha, tämäkin on 2 kertaa. No niin, haastaja. Joo. Mallioppilaisia. Mahtista, mahtikamaa, upeata. Aikamoista. Tämä on tarttunut. Tämä on minusta hyvä löytö huutoneen, se on 50 senttiä. Joo, 50 senttiä. Niin, minusta oli ihan kohtuullinen. Onko se suomalainen? On. Joo. Minusta oli ihan tota... Mä voin samalla tästä. Tuo, katso tämä. Tappokaa Carteri, joo, toi on. Tässä on CD. No, oliko kolmas kappale jo näitä? No niin. Nyt alkaa löytyä. Last Cordo. Silent Running. Joo. Mulla, joo, toihan on mun mielestä aika uusi. Se löytyy kyllä. Monella. Mikä tässä?
Black Star Select Video. Aavikkoleijonan Kosta. Svinski. Anita. On tulla kuin Raimo Härkä. Joo, siis sitä on monet kyselee. Se löytyy kans multa. Multa tota noin, niin löytyy Blu-ray. Blu-ray kyllä. No niin, siinä oli. Tää oli hyötyhomma sulla. Joo, siis toi menee kyllä ehdottomasti menee meikäläisen hankintalistalle kyllä ihan varmasti kuule. It will be mine. Oh yes, it will be mine. For your height only. Niitä löytyy. Semmosia löytyy siinä. Mahtavia. Ja veriset ratsastajat. Mitähän tästä pyydät? Joku 60. Jos, oliko se huutonetissä tai jotain? Jätin ostamatta. Veriset ratsastajat. Sulla on seuraava laatikko. Niin, mikä kato. Ihmispaholaiset löytyy. Ja siinä on galaktika. On sekin. Joo. No tässä oli se, mistä minä sanoin, kun minä katsoin, mulla tuli vähän. Mikä? No tuli 4K. Mitä? Se on paras kuva ikinä. Ootko kattonut UHD:n Django? En oo kattonut. Kannattaa katsoa sinäkin. Upea. Kerrassaan upea kuva kyllä. Onhan sulla maniakki tässä toi. No, no mulla on ne kaikki muut on, mutta just tää. Ja täällä oli se, mikä se oli se yksi zombi. Zombi, joo. Ja ui, siinä on lentävien lautasten hyökkäys. Siitä ottakaa kuule katsojat mallia. Täällä on mies, joka tietää hyvät elokuvat. Tää on hauska julkaisu kanssa. Kaikki Prom Night-elokuvat niin kun, ja Suomi-versio kyllä. Eihän niistä missä yksittäisenä tullut? Ei. Siis tää on niin kun kaikki on samassa. Joo. Mä muistelin, että ei sillä ole muuta tullut sitten. Mikä collection se on? Mikä? Se mitä sulla on kädet. Ranskalaista. Jaa, joo. Tää tapahtuu kun on Baby Janeille ja Kauhujen yö. Siis se Marlon Brandon elokuva. Muutostilo, ja sehän on aika kova. Joo, se on huippi. Tuo Returnalta Living 3, eikö tästä joku kaikkea tätä? Joo, on. Siis mullakin löytyy. Siis Another Worldin julkaisu kyllä löytyy, joo. Siinähän se on. Löytyy meikäläisetäkin hyllystä kyllä. Joo, mä katsoin tämän laatikon tästä. Tää on taas niin hirveesti matkoja. Tästä, pelkästään tästä voisi tehdä jo useamman jakson tästä varasta. No niin, eikö tämä, no Arsi ainakin puhuu, että tämä on harvinainen? Mä en tiedä tästä mitään. Mutta ei nyt ainakaan näytä siltä, että, tai siis en lähde väittämään, etteikö olisi. Mutta siis tuntematon filmi mulle ja julkaisin. Arsi. Tämähän on nyt kanssa. Mandingo, joo. Löytyy. Ja niin kuin mä sanoin, toi on se lyhyempi versio. Siis siitä on kaikki alastomuus ja kaikki tota noin, väkivaltaiset kohtaukset on lähes kulkoon kaikki poistettu. Straw Dogs. Siitä löytyy. Nyt löytyy aika. Nyt, mitä nyt tärppäs? Ui, Nato Hervanta. Nyt on niin kuin harvinaisin ikinä, kyllä. Onpa komea jätkä tuossa kannessa. On kyllä täytyy sanoa. se on niin kuin ehkä niin kuin toi siis laatikon helmi. Niin se on mun kanssa, että se on niin. Se on niin kuin parasta ikinä. Tämä on katto. Joo, Predator. Joo. Siis niin kuin ton 4K. Joo. No mitä tykkäsit? Siis hyvä leffahan on. Se on nyt Arnoldin parhaita. Sehän on erinomaan. No niin, joko ne riittää noin niin. Kyllä se ehkä joo, että jos me halutaan joskus poiskin palata, niin varmaan voidaan siirtyä näihin VHS-lahtiin. Brutaali, tätä mä en ole ikinä nähnyt missään. Tää on hieno kansa. Mä oon aina tykännyt tästä. Tää on simppeli ja tämmönen kubististyyli tämmönen yksinkertainen kansi tää. Niin brute. Brutaali. Brut, joo. Terminator tuhoaja vuokrakasetti. Joo. Count the ways. Porno. Siinähän löytyy.
Jytäjengi. Porkys. Kernaali. Tai tupla. Siis toi. Ai niin. Kenraali. W. Uuden ajan Mad Max. Se on huippuleffa. Murhapäivä. Se dingo. Mitä täältä? Grey Eagle. Toi mun mielestä oli sulla toi toinen kappale. Niin kun se oli Nikke Sound, se toinen oli Espoon. Aha, okei. Okay. Se mikä oli tuolla, niin se oli Espoon. Murhaaja pukeutuu musta. Onko leikkaamaton vai? Siis mulla on vissiin 4 eri versiota. Joo. Mulla on ainoastaan vaan se leikattu versio siinä. Mulla on se leikattu ja leikkaamaton. Näitä ei kannata katsoa, ne mun hyvien päiväsiin. Näitä ei kannata kaupaa. Okei. Niin siellä on vaan jotain Nightmareja sokunassa. Jotakin semmosia. Se on polttouhreja, näkyy olevan toisessakin. Ei, kyllä pitäisi olla. Joo, mun mielestä mä katoin just oli tässä. No, voi olla, että mä katoin väärin. Sä voit videota katsoa sitten. Tässä on näköjään taas Marilyn and the Senator. Intiani tappaja. Shivers. Blood on Satan's Claw. Kuoleman rummut. Nämä on aika paljon samoja, mitä mullakin on. Löytyy kyllä. Mulla on kyllä noin frekvenssiä keetten noin erotiikkaosasto, niin ei mulla niitä kaikkia ole kyllä, mutta niin, ihan tarpeeksi. La Chiesa. Kosto aamun koitteessa. 7 veristä orkidiaa. No tässä ei mulla silleen ole. Pelon kylmät silmät, sekin löytyy sieltä, sehän on hieno. Ja löytyy just äsken tuosta DVD:tä. Joo, 70. Voi vittu, kun olisin tiennyt. Että olis, sulla olisi ollut kannet siihen, niin olisin nyt 70€ rikkoa. Tai niin. Ehkä mä olisin sulle joutunut maksaa siitä. Musta mamba. Kung Fu Kokki. Jungle Blue, tää on hyvä. Melkoista potaskaa kyllä. Mikä on Black Ribbon? Ei kun hei, juu, mä tiedän tää. Musta nauha, mutta se katso se NMP juu. No joo. Eli sinä on toi NMP-lopakkaan. Mitäs siellä on musta kissa? Kauhukopla. Joo, se oli yllättävän hauska. Joo, se on toi Fred Deckerin, siis Night of the Creepsin ohjaajan toi. Se semmonen, no miksi se sanottais kauhupastis. No joo, tuo oli muuten tuo se pitempi versio. No joo, mutta löytyy kans toi. Se on Minnesota Joe. Minnesota Joe. Ei sano mulle mitään. Dundog AB, mikä se on? Varmaan joku vuokra. Dundag. Dundag. Toisaan katoo englanninkielinen ja toinen suomalainen. Okei. Okay. Mikä on Minnesota Kid? Joku länkkäri. Länkkäri. Eikö tämäkin ole aika kovaa? Joo. Oliko se niin, että mä ostin tämän, tai sit mä en ostanut? Kyllä mä ajattelin, ostinkohan mä sen. Siis joo, oli, taisi olla joku 50 ja 60. Minusta on aika hyvä. Niin. Hyvä hinta oli siis. Siihen sulla näyttää pilkottava heti Kalmar Rally 2000. Joo. Ja joku Svenska Waltersi kanssa. Mikä se on, Svenska Waltersi? Oi, oi, Doomsday Machines. Hei, voiks mä ottaa tän niin skannattavaa? Voiks ottaa. Ui, ui, ui. Tämä laatikko on peettä, se on muuten hyvä, mutta se on peettä. Ai jaa, no mä en pysty kauppaan sitä sitten. Siis tällä hetkellä tuolta. Siis onhan mua siellä peettä nauhurikin. Pitäisiköhän se kitkeä sitten siihen? No, se... no tätä on varoin. Ne on kaikki peettä, mitä on tässä muodossa. Oliko toi Kalmarallikin? Onko se peettä? On, tätähän myös olet tarjottu. Niin, otetaanko se mukaan sitten? Joo, meillä on siis diili, että siis mä oon tuonut Death Race 2 tonnia ja me käydään joku vaihtokauppahomma sitten tossa. Tai... Hommat tämänkin varastokappale. Joo, upea. Suljettu ovi. Toi on tuntematon leffa mulle. Kyllä. Siinä se on kohdanen dollareita. Montako kappaleita sulla on näitä? Olisiko 4. Neljä. Niin, mutta yksi on peitto. Rakkautta. Näytäpä sitä rakkautta Boccaccion tyyliin. No niin, tässä on. Tässä on ainakin alan kansi kyllä. Ai. Kyllä, hyvää tavaraa. Mutta nämä on harvittavasti vain peittoja. Mm.
Ei se nyt välttämättä väärin ole. No ei ole, mutta kyllä minä enemmän tuohon. Voittamaton kostajakin löytyy sulta siinä. Näytäpäs vähän kameralle tuota Beastmasteria. Joo. Mulla on tästä ruottalainen kasetti, ei ole tätä suomalaista versiota. Tää on beta kanssa. Oliko se tätä vai? Oliko meillä joskus puhetta? En mä muista, siis sä sanoit, mutta en mä muista, että olisi ollut puhetta. En mä tiedä, en mä niinku ole mitenkään tunne mitään kauhean syvää himoa siihen. White Fire muuten puuttuu, tonaversion puuttuu meikäläiseltä. Valkoisena tulee. Se oli, on VHS:ssä, että kyllä on tuo. Halleluja, amigo. Mutta täällä vielä. Mitä mua näitä, nämä mitä täällä on pohjalla, niin näitä. Mie ne peittää kerran, mutta näitä mä oon ottanut talteen näitä kolme. Onks nää näitä, no siis, onks nää ruottalaisia leffa? Ei, mun kaikki on. Ei, mutta siis niinku ruotsalainen elokuva. On, joo, siis leffa on ruotsalainen, joo. Mukavan kompaktin kokoinen kase. Niin mutta niitä on joku useampi 10 kappaletta. Joo, siellä on vaikka Amityville 2. Joo, siinä ei valitettavasti harmittavasti tuota tarvaa, jotta näissä muissa on vähän tarvaa. Mm. Joo, tuossa on jotenkin oma tunnelmansa, kun se on toi, on ulkomainen kansi ja sitten on toi niinku tarra suomeksi siihen. Mäpäs pistin. Siellä on Peeping Tom. No, se on ollut kans hakusessa. Sulla ei ole sitä? Ei ole Peeping Tomia, paitsi se ruottalainen DVD. Tämä nyt joltakin löytyy VHS, niin kuin mulle tarjota. Se voi olla aika tiukka tuota kysely. No niin, mitäs täältä löytyy sitten? Mikäs, niin onks tää? Tää on se Teresa, ui hui hui. Se on juuri se Teresa, mitä sä kyselit. No niin, otetaanko tää mukaan? Voi en ottaa se mukaan. Joo, selvä. Lisätään tonne. Mitäs muuta? Täydellinen ajoitus. Okei. Hei, ui, siellä on samaa sarjaa. Anna Ilolintu. Noniin, tää on tota samaa Teresa-sarjaa. Mikäs käytetään sanota? Mikä julkaisi? NMP-video, joo. Eli tää oli se, mitä oli eri tarroilla niitä. Tai siis se on tuo Harley. Harleyhän tää on niinku levittämys. Joo. Rekka kuski. Truck man. Trucking man. Joo, siitä mulla on enää alkuperäistä Marjanmaa. Tässä on melkein ainoita, mikä on Harleyhän. Joo, pakko lasku. Press of flight 401. Joo, kaikkee. Sitten on DVD-pakko ja sitten näkyy sulla Blu-ray Scarface toi sikaripoksi. Et ole jaksanut avata vielä. Ei kannatakaan. Nää pitää. Onko tässä toinen? Eikö Inglourious Basterds on tämmösenä. Mä en ole nähnytkään tämmöstä laatikkoa siitä. Land of the Brave, tää on se karatefilmi. No se on joo, siinä on suomen teksti. Ja tässä on nää Patricia Orga. Täällä on vaikka kuinka monta näitä. Jos käydään nää vielä läpi tässä. Joo, Patricia Orga. Sitten Emmanuella ja unet. Joo. Nää on hienoja kansia, mä tykkään. No, niinku tommosia niinku taiteellisia. Ja niinku hyvin niinku maalattu tai valokuva, mikä se nyt onkaan, mutta niinku hyvän näköisiä kansia. Että niinku komia sarja kyllä mun nähdäkseni. Joo. Harvinaisia julkaisuja. Niin. Eikö nää on aika piru harvinaisia kyllä. Joo, ei näitä ole joka kulttuurit ole kyllä tullut vastaan. No, ei se. Niinkin voisi sanoa. Niinkin varmasti voisi sanoa. Taistele tai kuole. Odotas mikä. Niin se on tää. Salaliitto. Se on tää. Mutta semmonen boksi. Tämä. Mihinkäs me täällä saadaan? Se on meillä, että se taisi olla täällä semmonen. Niin, joo, niin oli. Jotenkin se oli tässä. No. Se menee siihen nyt. Oli tuossa ja tuossa. Ja. Joo. Oliko siinä kaikki? Oli siis. Taisi olla. Siinä oli kaikki siinä. Huippua. Oikein huippua. Hyvä, että tuli tääkin katsottua. Se on kyllä sit hienoa, kun sä saat se.
saat Hyllyköt, niin näyttää varmasti vielä komiammalta kyllä sitten. Saa, ne. Saa. Ne. Sitten. Ne. Mutta toi oli hyvä tieto, tää vierailijat ulkoavaruudesta tai se, niin sen mä tarvin kyllä tota. Vielä mitä siellä. No mä katoin tää. Katoinko sä mä alalla? Joo, katoin. Aamu sitten. Vai katoinko mä tätä? Se oli tuolla alla. En oikeastaan katsonut tota. En mä tätä kattonutkaan. Se on Zorro uhkaavaa se. Niin, katsotaas tähän nopeasti vielä. Technopolis. Ball game. Corleone Proclin. Kyllä täällä on hyvää kasettia. Ja oi kanni paljon polttuuri. Mullahin on tää kans, mutta niinku, se on kopio kasetti. Että. Siinä on. Kannibaalien polttouhrit. Katsotaan siihen, mikä on verenpunainen yö. Mitä siellä on se? Nutcase. Hurja Jake. Saalistaja. Siinä on tuota TV-kasettipalvelu. Missä? Us Hard Up. Rietasta Janaa Sexy Park. Okei. No niin. Olikos toi galleriassa tää? En minä osaa. Otetaanpas se mukaan. Mäkkiykkäys. Koston tikaret, kultajuna. Se oli semmonen. Semmonen kuva. Se oli semmonen laatikko se. Huhhuh. Kyllähän tässä, niin, alkaatkohan nää riittää jo sitten. Niin. Sitten niinku. Yksi laatikko kattoo vielä. Joo. Ja näin samalla itsekin, mitä täällä on. Kun me tosiaan mun heittelun painan näihin laatikkoihin. No sen sijaan me kattoo. Ja näinkö oli sun mielestä jotain huonoja? Tässä on ainakin tämmönen, mikä ei me tätä käytä. Ei siinä ole huono, mutta vihreissä laatikossa. Joo. Onhan täällä vaikka mitä, siinä on heti. Grim Passion, Highway Actioni, Kornin kullonmurot. Sulla on kaksi taloa puiston perällä. Onko niissä jotain eroa? Täällä joka talossa on vähintään kaksi. Niin, totta kai joo. Muistaakseni sulla oli se eri versiokin oli tota. Onko tää suomenkielinen teksti? No. Katos, joo. Triksin tommonen. Kuula kallon Catlow. Albatrossin vangit. Sekin on toinen kappale. Niin, se on Nike ja se on Espoo. Aivan. Mitäs Emmanuel? Sitäkin on sulla kaksi. Alkuperäinen Emmanuel. Tässä ainakin muistan sieltä autotallista. Se oli se, joo, se oli se varastokappale, se niin. Toi. Operaatio Juli, rakkausleikki. Kyllähän tässä on kyllä niinku kovaa tavaraa. Alligaattori, mietitä raiva. No, ja siellä on talopuiston laidalla. Pitäkin saattaa olla kaksi kappaletta. Joo, siis mun mielestä se on, siellä huoneessa on toi. Oli toi versio, JVTV-video. Siellä on naaras häkkiä. Onko se tuo musta henkilö? On, juu. Ei, se on jopa semmonen, minkä mä oon kattonut. Muistaaks se oli ihan hyvä. Näytäpä se Halloween 3 naamioiden nyt. Tuossa me aukasin tuon verran. Joo, katsotaan siinä vielä. Mitäs siellä on sitten? Ai. Siellä on katkeruuden. Tiedätkö, toi on varmaan mun eniten kysytty elokuva, mitä ihmiset kysyy multa. Siis katkeruuden verinen velka. Aina kun haluaa sitä. Joo, siis niin kuin moni on kysynyt sitä. Mä en muista, mitä muuta filmiä olisi kysytty noin paljon. Näytäpä siitä toi katkeruuden vesi. Minä haluan tämän, niinkö? Joo, kyllä. Tää on kysyttyä kamaa. Mä kattelin toi ja... Mistä on hyvä? Ihan ok. Minä tykkään tuosta. Minusta on hyvä. Mulla oli kyllä useamman kappaleen myöhemmin, mutta... Kuutama sonaatti. Kauhun kiskossa on toi. Kauhuliivat. Karppi. Kuoleman jääti. Räjytys. Poliisin koski. Koomittajien koski. Pilaapala. Siellä on Inferno 80. Onko se tämä? On.
Mä en tiedä, mikä toi liikanimi, tai toi, miksi se on Inferno 80? En tiedä, älä kysy mun. Onko se niinku, niinku okei, tää on vuonna 80 tehty vai? Vai niinku, mikähän se, en ymmärrä sitä pointtia siinä. Tämähän se kappaa. Voisi tämä kappaa näkemään tämmöinen suuntaan. Katsotaanko me tuolta pois? Joo, katsotaan vaan. Nyt sitten on aurinkolasti. Sia heti Starpilot. Ja poliisi isku. Mikäs toi on keltapiamajainen tyttö? Olikos mun kyllä mulla se taisi olla? Kohta on siinä. The Life Taker. Kyllä tästä kuule komia tulee sit, kun sä saat ne sillain neilla. Tässä on vähän työsarkaa. Vähän, mutta... Rettmanen aurinko. Niin kuin sanottu, se on harrastus. Niin, se on harrastus sinne. Harrastustoiminta. Iron Man, joo. Toi on hieno kansi, löytyy himasta. Lännen ovelin. Inferno videoitakin sulla näyttää olevan. Tässä kaikki on. Siinä on operoilla tuo murderro. Uudesti laukava laki, niin sen vittu. Niin taisi olla, joo. Siirretäänpä tuo vielä. Otan ne siitä. Mysteeri. Onko toi harvinainen tää mysteeri? Varmaan nykyään on, mutta tää on mulla useampi kappale, niin tuolla kyllä. Joo. Tämäkin taisi olla varastokappale, jos mulla on muista. Mysteeri. Joo. Tämä on varastokappale. One Just Man. Tuossa on se alattelä. Se on hieno. Mustaa kultaa, miten mä... Mä oon useamman huomannut sulla mustia kultia kyllä. No minäkin sitä huomannut aika monta. Apinoitten planeetta. Niin vako. Niinko käsi eteen? Ei. Salainen puutarha on siellä. Ja se on se pitempi versio. Salainen puutarha. Näytämmähän, mikä on salainen puutarha? Näissä on monesti on tuota niin väärä kasetti tyhjä. Kansipaperi on. Okei. Okay. Mutta se on varmaan kato joku joskus kusetusmielessä tehnyt noita. Ja myyty pitempänä versioon. Mikä se leikattu versio sitten? Onko se, mistä sen tunnistaa? En minä sitä. Siinä on tingi. Mikäs toi on toi lohikäärmeen paluu? No, se on vissiin tuohon sulla on. Mr. Deathman? On. Joo. On. Starpia. Ja kaikenlaista on kertynyt. Sellaista on tämä. Joo. Hyvä. Oikein. Maukasta materiaalia. Otettu. No niin, mennään. Onko se viimeinen laatikko? Kun kerta nyt täällä ollaan, niin antaa mennä vaan. Puristava kaulu sieltä löytyy. Sir Kers. Sitten on Select Video. Nolle. Siellähän on. Tietysti löytyy vähän. Siinä Hollywoodia. Suomessakin. Intervisioni. Siis tuo. No,
Jostakin syystä tykkään tuota interviewin julkaisusta. Joo, siis ne on, eikö on UK-julkaisia? Niitä on jonkun verran tuotu Suomeen. Proteus. Ui, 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 ui. Siellä on Proteus-aika. Pink Ticket. Se oli kunnon elokuva tuo. Pink Ticket. Mm-hmm. Joo. Oletko kattunut? Joo, mä kattanut. Sehän on kunnon roska. Joo, se on kyllä. Se on. Sä oot siitä, siinä kyllä oikeassa. Alien. No niin. Se on kyllä mielestäni yksi paras elokuvista ikinä. Pommipöksyys. Tässä on hieno kanski. Joo, se on ihan muutenkin aika erikoinen sarja. Joo, niin toi Video Clubhouse. Toi. Kyllä siinä kaikenlaista on tarttu. Siinä riittää ihmettelemistä. Kaikenlaista on tarttu. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Uhuh. Tuohon menee ihan kattomatta. Siellä on vielä se yksi. Otetaanpa se esiin. Joo. Vedetään se. Tämähän täällä on. Siellä on vissiin jotakin huonompaa. Joo, nyt näyttää vähän tylsemmän se esse. No on kyllä joo. Tappokonekin nyt. Se on hyvä. Mä saattaa olla semmonen, mikä on tullut tuolta. Joo, nyt mä tiedän mikä tämän kohtalo on. Mm. Mä oon minussa kattonut mitä näissä oli, tiedän tämän. Joo. Tämä on tullut joskus tuolta joku koison kanssa ostanut noita kasetteja, oliko se Mikko Kosen hakija. Se laittoi sen viimeisen paketin, mun kantaa suoraan sen tän Lehtosen Mikko. Kun se kävi hakkeen meidän tuota, vuokraamon nauhat, mitä mä ostin. Niin. No. Iso sieltä. No. Mutta ei mä ole kyllä kiinnostunut yhtäkään tätä mitään sieltä. No ehkä sitten joskus tulevaisuudessa sitten. Kun huomaat, että kyllä se on Lehtosen Mikko. Joo. Oletko se juuri avaamattomana tai tuota, katsomatta niin tuota tänne. Siellä on kuitenkin pohjalla siellä kolme tronia ja musta aukko. Niin se varmaan on mitään, se on sinne raskinut laittaa. Se on varmaan ne kaikki koko jorri viiteen kertaan. Ja... Niin. Todennäköisesti joo. Huh, siinä oli. Siinä katsottiin. Siinä on nyt kaikki katsottu. No okei, oli tässä DVD-laatikot. Tuossa oli se yksi, millä me johon laatikon. Jos siis en halua katsoa. Mikä? Tuossa on vissi yksi laatikko katsoa. Siis mä oon tämä vai? Ei kun tuolla alla. Alla? Siellä on remontti. Okei, okay, ei ole katsottu sitä vielä. Jos me olettaisit sinua remonttia siellä. Joo. Piru kintereillä näkyy heti olevan siinä. Bad Boys. Ja taas pelon kylmät silmät. Nyt se on taas NMP-juokas. Mm. Tämähän täältä löytyy. Mm-hmm. Se on The Man Who Fell to Earth. Näytetään vähän. David Bowie. Lord of the Rings. Että semmoista siinä on. Semmoista siinä on. Ei paha, ei ole ollenkaan huono. Ja siinä joku katsoo, että nyt on hörhänä. Joo, täällä varmaan aika monikin katsoo. Monttu auki, että ei vitsi. On hommia. Niin. Joo, siis niin kuin jotkut katsoo ihailee ja jotkut katsoo päätään puristelee. Ei jumala. Aikuiset miehet jaksaa niin kuin saada. Niin kuin katselis vaan Netflixistä, ei tarvitse pitää tämmöisiä typeriä laatikoita. Niin. Se on vain, että se on aika huono valinta. Niin, ei todellakaan Netflixistä on turha odottaa Teresaa tai
tai että Latsiessa tai Kauhujen talo tai Visamäkistä. Lastenohjelma, se on kyllä hyvä. Siellä on lastenohjelma, mutta niin kuin ei, se, ei pelkillä lastenohjelmien mies pärjää. Kyllä se näin on, että se päivä kun katsoo, niin korvista alkaa tulla. Kyllä, joo. No niin. Ei mitään, hei kiitos. Kiitos Mika, että näytit mulle tämänkin paikan sitten. Ja, tuota noin, niin tää on ollut antoisaa. Toivottavasti myös katsojat ovat nauttineet tästä tota noin, niin Tervola Odysseijasta. Tää on ollut melkoinen matka kyllä. Ja hienoa kamaa on, kyllä kannatti käydä. Kiitoksia tosiaan vielä Mikalle sitten tässä. Ja tota noin, niin kiitoksia sinne kotikatsomoon ja tosiaan tänne saa ilmeisesti kysyä, jos haluaa tulla käymään. Ja, saa ilman muuta. Niin kuin sanoin, minulla on tarkoitus saada se joku tyyppinen museo sinne. Siis ei siis mitään virallista. Mutta siinä on se koulurakennus, niin sinnehän. Niin. Siitähän tulisi tämmöinen videomekka, tiedätkö me? maailman videoihmiset kokoontuvat sinne. Tota. Ai vitsi, kyllä ne kaikkea voisi rakentaa sinne. Niin, no. Voisi olla, siellä on hyvät tilat, kuitenkin käyttökulut on aika korkeat. No, se on kato pääsymaksu, niin pitää pistää tarpeeksi korkein. 150 sisään, 200 ulos. Joo. Tuossa on vielä yllätyslaatikko, sen näin se muistakin, siltä vielä 2 tunnin seurassa salakussa. Ai, salkussa? Niin, se oli se, mikä... Se oli siinä sinun palstoon. Niin olikin, joo, eli siinä se nyt sitten on. Siinä se oli, joo. Onko se avannossa? Oon, missä verran kurkannut, mitä siellä on. No, mitä siellä on? Katsotaan se nyt vielä. Loppuhuipennus, loppukevennykset. Loppukevennusta, mitä se on? En muista kuin yhden naulun, mikä tämä on. No niin. Se oli se ekstra. Se oli muutamien muisti. Miten mä naulun? Katsotaan. Oi. Ui. Onpa pahasti. Tämä on joku hiiri tässä. Hiiri syönyt tuon. Ja nämä on siis kaikki V2000. Kaikki on V2000. Näytä vähän katsojille, jotka ei välttämättä tiedä, mistä sä puhut. Että se on tämmöinen videokasetti, eli tämä on kaksipuolinen nauha. Joo. Se on vähän niin kuin C-kasetin näköinen. Tuossa on yksi Suomi V2000. Joo. Ei niitä varmaan kauheasti suomalaisia leffoja on V2000. Sittenhän se mulla on yksi laatikko jossakin, missä on V2000. Se varmaan tuolla alla, niin siinä on tuota R-video. Okay. Eli siinä on... Onko se piilopirtti ja... Onko siis toi lampaan syötä? Taisi olla sekin olessa, mutta ei ollut muistaakseni sitä, ei ollut sitä karvoa. Napina vuosi, siinähän on kanssa. No siinä on kotimainen, joo. Mutta tuossa on se. Siinä on, näytäs vähän, The Exterminator. Oi. Suositus ikäraja 20 vuotta. Sä et ole testannut, onko hyvässä kunnossa? En ole. Siinä on leffa, joka ei esittelyä kaipaa. Siinäkin. Joo, mutta tämmöistä. Hyvää tavaraa. Ihana oli hänen laaksonsakin. Hangar 18. License to Love and Kill. Ja kyllä siinä monenlaista. On. Monenlaista on siinä. Ah, tässä on kyllä. Ja hyvin kotelokin. Hyvin kotelo. Ja koston janokia, niin olisi tätä kiinni, että tämän jälkeen katsoa. No ei, kyllä joo. Niin kuin aika erikoinen valinta. Että se toki mun mielestä toi Video International, niin kuin, siis tuntuu, että se on niin kuin tosi pieni levittäjä ollut kyllä. Että... Joo, mutta tämmöiset täällä on vielä spesiaalinen sulle. No niin. Ok, kiitoksia Mika. Eiköhän me nyt pistetä sitten pillejä pussiin. Ja tosiaan kiitoksia kaikille katsojille. Kiitoksia tästä. Olette jaksanut koko tämän Tervola-matkan olla mukana.